Antaa nauhoja. No niin. Oliko sulla tää päällä jo? On. Ei kun siinä on punaiset näkyy. Onko se päällä? On päällä. Joo, pieni punainen kyllä. No niin, avataas nyt sitten. Pannaan ihan homma asiaan. Nyt on naisasiasta kysymys. No niin, hyvää päivää seminaariväki. Tänään on todella mielenkiintoisia keskusteluja tässä salissa. Osan olen ehtinyt kuuntelemaan, mutta osan olen ollut tuolla toisella puolella. Olen Leena Nikula. Olen Työväen kirjaston ystävien varapuheenjohtaja ja aktiiviharrastaja täällä tätä tapahtumaa järjestämässä. Ja minulla on suuri ilo tavata tässä pöydässä Merja Minkkinen. Muistan sinut Rauhanlaulukirjasta vuosikymmenten takaa. Ja kysyn sinulta nyt tässä tilaisuudessa, mistä sinä tänne olet tullut ja mitä kertomaan? Kiitos Leena. Minä olen tullut tänne kertomaan sosiaalidemokraattisten naisten lehdistä ja olen demarinaisten Doris-lehden entinen toimitussihteeri. Lehti on tämän vuoden syyskuussa päätetty lopettaa, joten tämä on jonkinnäköinen hautajaispuhe, muistolause ja analyysi 110-vuotiaan lehden perinteisestä historiasta. Omassa taustastani voisin sanoa sen verran, että olen itse tehnyt tiedotusopin väitöskirjan Sanomalehtien kulttuuriosastolta. Sieltä on pieni viite tuossa Reijo Hämäläisen kirjassa. Ja sitten työskennellyt toimittajana ja lehtityön lehtorina Tampereen yliopistossa. Mutta siis tämä viimeisin projekti, jonka tuloksia muuten on katsottavana tuolla aulasta. Ohjelmassa sanotaan, että se on demarinaisten 115-vuotis juhlanäyttely. Itse asiassa se on demarinaisten lehdistön 110-vuotisnäyttely, vaikka tietysti hyvin pitkälle nämä kaksi asiaa nivoutuvat yhteen. Ajatus omasta äänen kannattajasta oli esillä jo Suomen työläisnaisten liiton ensimmäisessä liittokokouksessa Helsingissä vuonna 1900. Martta Salmela-Järvinen, joka oli myöhemmin Toveritar ja Tulevaisuuslehtien pitkäaikainen päätoimittaja, niin hän kirjoittaa, että kuitenkaan ei silloin vielä rohjettu ajatella sellaisen perustamista, vaan tyydyttiin toivomukseen, että kukin naisosasto paikkakunnallaan kehottaisi naisia enemmän kirjoittamaan sanomalehtiin. Liittohallinnolle jätettiin toivomus, että se tekisi voitavansa saadakseen naisavustajia työväen lehdille. Eli silloinkin tämä sukupuolikysymys oli jo esillä. Ja myös Sosden työläisnaisliiton historian kirjoittaja Kylpi kertoo, että oltiin tyytymättömiä työväenlehtiin, jotka eivät tarpeeksi kiinnittäneet huomiota naisten harrastuksiin. Arveltiin, että jos työväenlehdissä olisi naistoimittajia, niin ehkä ne osaisivat naisille paremmin kirjoittaa ja kohtelisivatpa ymmärtävästi ja säälivästi naisavustajien lehdille lähettämiä sepustuksia. Mutta ennen kuin naistoimittajia ilmaantuisi, olisi osastojen valittava sopiviksi katsomiaan henkilöitä työväenlehtien kirjeenvaihtajiksi. No, keskustelu jatkui seuraavassa liittokokouksessa 1902, mutta vasta vuoden 1906 edustajakokous päätti erottaa palvelijainliitolle, että naisliitto ottaisi haltuunsa vuodesta 1905 ilmestyneen Palvelijatar-lehden, siis tämä 110 vuotta naisliiton lehtiä tulee nimenomaan tästä vuosiluvusta, ja ryhtyisi julkaisemaan sitä työläisnainen nimisenä. Alaotsikkona oli Sosiaalidemokraattisen naisliiton äänen kannattaja. Ja marraskuussa 1906 julkaistiin ensimmäinen näytennumero, ja vuoden 1907 alusta lehti ilmestyi säännöllisesti kaksi kertaa kuukaudessa. Ja
Työläismäisen ensimmäisenä ja pitkäaikaisena päätoimittajana toimi jo Palvelijatar-lehden aikana päätoimittajana ollut Miina Sillanpää. Ja Sillanpää oli yllättävän sujuva kynäinen kirjoittaja siihen nähden, että hän ei ollut muodollista koulutusta kovinkaan pitkälle saanut. Hänen kirjoituksensa käsittelivät lähinnä palvelijattaren oikeuksia ja naisten ammatillisen järjestäytymisen tärkeyttä, mutta myös eduskunnan ja valtakunnan politiikan ajankohtaisia kysymyksiä. On syytä muistaa, että 1906 pidettiin Suomessa ensimmäiset vapaat eduskuntavaalit ja silloin 9 sosiaalidemokraattista naista valittiin eduskuntaan. Ja ainakin 2 heistä, eli päätoimittaja Miina Sillanpää ja toimitussihteeri Hilja Pärssinen, mutta myös muut naispuoliset demarikansanedustajat olivat aktiivisia kirjoittajia. No, Sillanpään rooli päätoimittajana yksi syy siihen saattoi myös olla se, että hän oli naimaton, mitä vuoteen 1930 saakka naimisissa olevat naiset olivat miestensä holhouksen alaisia, eivätkä siis voineet toimia vastaavina toimittajina. Varsinkin alkuaikoinaan työläisnainen oli vahvasti luokkatietoinen ja vastusti porvarillisten naisten, esimerkiksi Marthojen, siis Marttaliiton ja Valkonauhaliiton hyväntekeväisyyshankkeita. Toimitussihteeri Hilja Pärssisen mukaan ne ovat laitoksia, joita kapitalistinen yhteiskunta tarvitsee haavojen lievittämiseksi, vaan jotka myös, kun niitä otetaan porvaripuolueen valtapolitiikka tukemaan, hidastavat sosiaalidemokratian voittoa ja köyhien vapautumista aineellisesta ja henkisestä sortotilasta. Se oli niin kuin varsin luokkatietoista ja yleensä työläisnaisen lähtökohta oli se, että naisten vapautuminen tarkoittaa nimenomaan työväenluokan vapautumista. Siinä se erosi porvarillisesta asialiikkeestä ja tästä jatkuvasti käytiin myös polemiikkia. No, ensimmäinen maailmansota toi katkoksia työläisnaisen julkaisemiseen ja kansalaissodan aikana se keskeytyi kokonaan. Lehti alkoi ilmestyä taas vuoden 1920 alusta, mutta kansalaissota, niin kuin tiedetään, hajotti myös työväenliikkeen rivit ja työläisnainen jäi työväenliikkeen vasemmiston eli kommunistien käsiin ja se jatkoi ilmestymistään sillä nimellä muutaman vuoden, mutta sitten lakkasi. Sosten naiset erosivat työläisnaisen johdosta ja ryhtyivät perustamaan omaa lehteä. Uusi lehti Toveritar alkoi ilmestyä vuoden 2022 alusta. Ja Naisliiton historiaa tutkineen Maria Lehdon mukaan 20- ja 30-luvulla tähän lehteen vaadittiin lisää kevyttä aineistoa, kaunokirjallisuutta ja käsityöohjeita. Ero vanhan työväenliikkeen aikoihin, jolloin jyrkästi oli torjuttu ajatus työväen aatteen välittämisestä naisille kaunokirjallisuuden avulla, koska poliittinen teksti oli heille liian raskasta, oli tuntuva. Samalla tapahtui mielestäni muutos myös koko tämän lehden naiskuvasta ja siinä, miten naisen ensisijainen tehtävä nähtiin. Siinä, missä työläisnainen korosti juuri tätä luokka-asemaa ja poliittista taistelua, niin siinä Toveritar painotti perhettä ja äitiyttä, mitä jo lehden alaotsikko Työläiskotien perhelehti kuvastaa. Ja äitiyttä ja naisen hoivaroolia alettiin korostaa myös lehden kuvituksista. Jos työläisnaiselle tyypillinen kuvasymboli oli lippua tai soittua kantava vapauden jumalatan, Delacroixin klassisen maalauksen Vapaus johtaa kansaa vuodelta 1830 mukaisesti, niin Toverittarissa se oli lastensa hoivaava tai sureva Madonna, lähes uskonnollisen hyveellinen
kärsivä ja uhrautuva äitihahmo. Ja tässä nyt on ensin tämä vapaus barrikaadella, jolla normaalisti on sitten jopa toinen rinta paljaana, joka on uljas, uhmakas ja erittäin sotainenkin, jolla on aina soittu tai miekka kädessään. No, kansalaissota tosiaan toi sitten ison muutoksen ja kuvissa on jopa hyvin tällaista kurjuusromantiikkaa, nälkää kärsiviä ja laihoja lapsia, mikä oli tietysti totuutta. Mutta tässä nyt nähdään sitten, että vapauden jumalatar on muuttunut puuroa keittäväksi äitihahmoksi. Ja tämä mun mielestä heijastuu myös kyllä niin kuin lehden sisällössä, ja eli kansalaissodan jälkeen äitiyttä ja naisen roolia niin kuin perheen kantavana voimana niin alettiin korostaa hyvin voimakkaasti, kun sitä ennen niin kuin puhuttiin ennen kansalaisista puhuttiin siitä esimerkiksi, että pitäisikö avioliittoinstituutio niin kuin porvarillisena romuttaa kokonaan. Käytiin keskustelua siitä, että pitäisikö yhteiskunnan ottaa niin kuin kokonaan vastuu lasten hoidosta, jotta naiset voisivat osallistua tasaveroisina työelämään. Kaikki tämä oli tavallaan niin kuin, ihan pelkkää utopiaa sodan jälkeen, että naisten ensimmäinen tehtävä oli hoitaa lapsensa ja perheensä. Ja vuonna 1935 toveritar kuvasi linjansa seuraavasti. Toveritar, työläiskotien perhelehti, on ainoa sosden puolueen naisten lehti. Sen ohjelmaan sisältyy paitsi yhteiskunnallisten kysymysten ajaminen, myös kotikulttuurin kohottaminen. Koti on miehen ja naisen yhteinen maailma ja nainen on kodin sielu. Naisen valistuneisuudesta riippuu kodin henki, naisen yhteiskunnallisesta katsantokannasta kotikasvatus. Siksi onkin naiset herätettävä tuhatvuotisesta unestaan oman arvon tuntoon ja naisten työn merkityksen ymmärtämiseen. No, tällainen ohjelma olisi varmaan saanut jopa Hilja Pärtsisen silloin vuosisadan alussa vähemmistöjen marttojen kannatuksen tämä niin kuin, nainen on kodin sielua ajattelu, mutta tasa-arvon ja myöhemmän feministisen näkökulman kannalta se on tietysti ongelmallinen. Eli tämän mukaan yhteiskunnallisten kysymysten ulkopuolella on siis olemassa erityinen kodin maailma, johon kuuluvat kotikulttuuri sekä kotikasvatus. Ja koska nainen on kodin sielu, hänen valistuneisuudestaan riippuu kodin henki, mitä tällä ylevällä ja tunteisiin vetoavalla käsitteellä sitten tarkoitetaankin. No, näyttävimpiä yrityksiä kotikulttuurin kohottamiseksi olivat Naisliiton Helsingin työväentalolla vuonna 1935, siis 20 vuotta sitten, toteuttama asuntokulttuurinäyttely. Aihe on kyllä erittäin ajankohtainen edelleenkin. Ja siihen liittyvät Toveritar-lehden kaksi teemanumeroa. Asuntokulttuurinumero ja uusi asuntokulttuurinumero. Sekä näyttely että teemanumerot saivat runsaasti huomiota myös porvarillisessa julkisuudessa ja etenkin omat lehdet, eli sosiaalidemokraattiset, ylistivät niitä innokkaasti. Tämä on aika moderni, en tiedä onko tämä joku tietty rakennus Helsingistä, mutta oli aika kyllä ihan hyvä idea toverittareilta, niin kuin, koska asia oli mitä suurimmassa määrin ajankohtainen. Asuntoja tarvittiin melkein yhtä kiihkeästi kuin nykyäänkin. Suurin osa niistä oli pieniä. Miten kalustaa 35 neliötä sillä tavalla, että sinne mahtuisi nelihenkinen perhe? Erittäin kinkkinen kysymys.
johon vieläkään ei ole löydetty toimivaa vastausta. Mutta siis tämä pelkkä kotikulttuuri ei ole koko kuva Toverittaren tai Sorten naisliiton linjasta maailmansotien välillä. Lehdessä käsiteltiin toki nykyäänkin ajankohtaisia kysymyksiä, kuten perhesuunnittelua, ja käytännössä se tarkoitti kunnallista ehkäisyneuvontaa, joka oli Sosten naisten yksi keskeisistä vaatimuksista, lasten päivähoitoa, toinen keskeinen vaatimus. Vuollahan se ei vielä ollut kauhean yleistä, puhumattakaan, että se olisi ollut subjektiivinen oikeus. Miesten ja naisten palkkaeroista puhuttiin sekä varsin arkaluontoisesta aiheesta, eli naimattomuudesta ja yksinäisen, toisin sanoen perheettömän naisen asemasta. Sekin oli varsin rohkea veto, että kaikki naiset eivät olleet pelkästään äitiä ja vaimoja, vaan oli myös mahdollista elää yksin tai toisenlaisissa perhemuodoissa. Sitten talvi- ja jatkosodan aikana tämä Toveritar-nimi sai ymmärrettävästi vähän ikävän kaiun. Ja vuoden 1944 alusta se muutettiinkin neutraalimmaksi tulevaisuudeksi. Ja tämän tulevaisuuslehden kolmannessa numerossa toimitus perusteli tätä nimenmuutosta erään lukijan kysymyksen takia, että miksi vanha kunnon Toveritar-nimi ei niin kuin enää kelvannutkaan, niin perusteltiin muutosta näin. Kauniin Toveritar-sanan vika on siinä, että se vaikuttaa venäläisperäiseltä, ja koska maamme on parhaillaan sodassa mainitun maan kanssa, eivät useat lukijat halua tilata, eivätkä myöskään kaikki ilmoitusten antajat halua käyttää ilmoituslehtenään lehteä, jolla on tällainen nimi. Veikkaanpa, että tämä ilmoitusten antajat oli niin kuin isompikin tekijä tässä kuin pelkästään lukijat. Vaikkakaan ei ole meidän Toverittaremme syy, että venäläiset eivät juuri nyt ole maassamme erityisen hyvässä kurssissa, on tämä nimi saanut nyt väistyä yllä mainituista syistä uuden nimen tieltä. No, siteeraan taas Marja Lehtoa, jonka mukaan lehden osalla oli tehty uusia suunnitelmia. Jokaisessa numerossa varattiin tietty osuus muodille ja ruokaresepteille. Tämä oli siis osa tätä uudistusta. Tärkeänä pidettiin myös, että jokaiseen lehteen voitaisiin hankkia kuvitettuja haastatteluja työväenliikkeestä tunnettujen henkilöiden tai tunnettujen taiteilijoiden kodeista ja perhe-elämästä. Ja tämä perinteinen koti-perhe-avioliitto-ajattelu oli paitsi tämän lehden myös pitkälti naisliiton linja 40- ja 50-luvulla. Esimerkiksi 50-vuotisjuhlansa kunniaksi, siis vuonna 1956, tulevaisuuslehti järjesti Nainen tänään -näyttelyn, jossa yleisö sai kokea kodinhoitoon, kauneuteen ja valtitukseen liittyviä havaintoesityksiä. Ja tämän suuren suosion saaneen näyttelyn avajaisissa 1. joulukuuta 1956 kutsuvieraana oli muun muassa presidentin rouva Sylvi Kekkonen. Ja sitten seuraava kuva, joka näyttää, että kyllä työläisiäkin sentään muistettiin, että tässä on makaronia leikkaavia naisia. En muista, mistä tehtaalta kuva on otettu. Mutta siis tässä vaiheessa jo niin kuin raja poliittisen lehden ja sitten niitä jonkinnäköisen yleisemmän naisten lehden, johon kuuluvat tyypillisesti nämä julkishaastattelut, niin se alkoi jo pikkuisen mielestäni hämärtyä. No, kuten täällä on jo tullut edellisessä istunnossa esiin, niin Sosten puolue hajaantui 50-luvulla ja sosiaalidemokraattinen naisliitto siirtyi vuonna 1957 niin sanotun skuugilaisen vähemmistön eli TPSL:n jäseneksi. Ja myös tulevaisuuslehden julkaiseminen jäi sille. Lehti jatkoi ilmestymistään sen nimisenä vuoteen 1970
saakka. No, leskisläiseen eli enemmistöön kuuluvat naisyhdistykset perustivat vuonna 1959 Sosten naisten keskusliiton, jonka lehti Aikamme kuvastin alkoi ilmestyä vuonna 1962, säännöllisesti vuodesta 1963. Sen julkaisijaksi tosin tuli Kotien puolesta -keskusliitto, eikä sosiaalidemokratia näkynyt lehden nimessä millään tavalla, ei juuri sisällössäkään. Näiden numerossaana Aikamme kuvastin totesi olevansa Kotien, perheiden ja naisten lehti. Huomatkaa tämä järjestys, koti, perhe ja naiset. Ajankohtaisuus näkyi muun muassa tässä kannessa, jonka Reijo tässä meille esiin saattaa, jossa on valokuvamalli Leslie Hornby, eli tunnettu nimellä Twiggy, ja kysymys, tämäkö on 70-luvun naisihanne? En muista, kuinka syvällisesti siinä jutussa tätä sitten analysoitiin, muistaakseni enemmänkin kerrottiin Twiggyn henkilöhistoriaa tyypillisen naisten lehden tapaan. Marja-lehden mukaan Aikamme kuvauksin jatkoi tulevaisuuslehden jo 40-luvulla hahmoteltua epäpoliittista linjaa. Liitossa oli tosin esitetty, että uutta lehteä ei perustettaisi, vaan pyrittäisiin sen sijaan kehittämään sosialistista aikakauslehteä naisten vaatimusten mukaisesti. Ajatusta oli kuitenkin vastustettu sillä perusteella, että sosialistinen aikakauslehti olisi naisille liian asiapitoinen ja raskas. Kuvastaa kyllä, en tiedä onko tämä jo naisliiton oma mielipide vai esimerkiksi jonkun miestoimittajan käsitys. Eli että on olemassa asia-asioita, joista miehet ovat kiinnostuneet ja naiset sitten ovat kiinnostuneet muista kuin asioista, eli tästä niin sanotusta keveästä sisällöstä. No, naisliitot yhdistyivät, sosiaalidemokraattiset naiset sosiaalidemokraattiseksi Finnor-järjestöksi vuonna 1979. Ja silloin molempien lehdet, Tulevaisuus ja Aikamme kuvastin, olivat jo lakanneet ilmestymästä. Ja naisliiton perustamiskokouksesta sovittiin. Ja tämä tieto on vaan mulle, muistaakseni Marja Lehdon kirjasta välittynyt, en sen taustaa ole sen tarkemmin pystynyt selvittämään, etteivät naiset julkaise omaa lehteä. Mutta tämä kielto ei kuitenkaan koskenut jäsenkirjeitä eikä koulutusmateriaalia, joten sitä voitiin kiertää. Ja sellainen A5 kokoinen eli puolet A4:sta koneella kirjoitettu ja monistettu lehti nimeltä Pikkusisko alkoi ilmestyä vuonna 1985. Mä olen itsekin sitä ollut tekemässä, kun olin tiedotussihteerin sijaisena nykyisen toiminnan johtajan äitiysloma-sijaisuudena aikana. Ja se oli ihan hauska, mutta kyllä se aika kotikutoinen kaikkinensa oli. Mutta vaalien yhteydessä jaettiin isonakin painoksina Punahilkka-lehteä, ja Tarja Halosen presidenttivaalikampanjassa vuonna 2000 Punahilkalla oli tärkeä rooli, ja Merja Hangelle Vuohelaisen nykyisen toiminnanjohtajan silloisen tiedotussihteerin mukaan lehti lähes revittiin jakajien kädestä. No, oman äänenkannattajan uusi perustaminen omistuu vuonna 2008, jolloin Minna Kantin ja tasa-arvon päivänä ilmestyi Doris-lehden ensimmäinen numero. Ja tämän lehden hautajaisia siis nyt vietämme. Nimi viittaa paitsi Nobel-palkittuun tieteiskirjailijan Doris Lessingiin, myös J. Karjalaisen lauluun, jonka päähenkilö on itsenäinen, oman arvonsa tunteva reissunainen. No, perinteisempään tyyliin tottuneille jäsenille naisliiton
keski-ikä, kuten tiedämme, niin se on edelleenkin Martin korkea, eikä se silloin ollut yhtään sen matalampi. Niin tämä Doriksen räväkkä ja avoimen feministinen linja saattoi aluksi olla vähän liiankin rankka. Esimerkiksi näin sitä mainostettiin vuonna 2010. Doris on feministeille, kaappifeministeille, profeministeille, ekofeministeille, radikaalifeministeille, anarkofeministeille, naisille, miehille, transsukupuolisille, tuleville feministeille, eli aivan kaikille. No niin, ja tämä on sitten Doriksen vaalinumero tämän vuoden alusta. Ja tämän kansikuvan alkuperäinen aihe on Howard Millerin juliste We Can Do It vuodelta 1943. Julisteen Rosie the Riveter-hahmo symboloi niiden 6 miljoonan naisen työtä, jotka siirtyvät teollisuuteen korvaamaan toisen maailmansodan aikana armeijaan joutuneita miehiä. Nyt mä olen joutunut huomaamaan, että tätä aihetta on kyllä kopioitu kovin paljon muutenkin. Esimerkiksi täällä olen nähnyt JHL:n julisteen, jossa on sama teema, nyrkkipystyssä oleva nainen. Ja sitten viimeksi näin tämän Suopan terrorijärjestön, siis taiteellinen ryhmä, joka ajaa saamelaisten itsenäisyyttä, niin heillä oli tämä sama haamo, joten hyvässä seurassa olemme. Pippurin kannessakin on, kyllä, eli suosittu on ollut, mutta valitettavasti vuoden 2015 eduskuntavaalien tappion jälkeen ollaan siinä tilanteessa kuin niin monta kertaa aikaisemminkin Doriksen ja sen edeltäjien 110-vuotisen historian aikana. Kesäkuussa liiton hallitus keskusteli lehden tulevaisuutta ja totesi näin, muutoksia tarvitaan, jota lehdestä tuli taloudellisesti kannattava. Kokouksesta päätettiin painaa yksi Doriteetti nykyisellä konseptilla. Sitä on jaossa tuolla aulassa, jolle te olet onnistuneet saamaan. Sen jälkeen hallitus tekee päätöksen lehden jatkosta. Vaihtoehtoina on lehden kehittäminen tai lehden lakkauttaminen. Ja jälkimmäinen vaihtoehto nyt sitten on valittu. Ja miksi näin kävi? Mä olen pohtinut tietysti sitä hyvin paljon mielessäni. Ehkä voidaan paneelissa sitten myös paneutua näihin. Lopetan kohta, jotta päästään keskustelemaan. Mutta paitsi se, että lehdeltä puuttui ilmoitushankinta ja tilaushankinta täysin, niin sanotaan, että se ei oikein löytänyt paikkansa tämän uuden ja vanhan sukupolven välillä. Kuten mä sanoin, vanhemmille saattoi tämä puhe esimerkiksi sukupuolineutraalista avioliitossa tai näin olla jonkin verran liian räväkkä. Mutta sitten nuoret taas olivat sitä mieltä, jos Dorista yleensä lukivat, että se oli niin kuin, se ei taas ollut tarpeeksi radikaali. Tässä Doriksen viimeiseksi jääneessä numerossa nuori feministi ja eli demarifeministi-aktivisti Maria Rytkönen toteaa Doriksista näin, että se on naisten mielipidelehti, erilaisia asioita esittävä lehti, älykäs ja mielenkiintoinen, mutta se on naisten lehti. En tiedä seuraisinko. Minun sukupolvi ei ole kasvanut Doriksen kanssa. Viestintäkatkos on syntynyt. No, mikä mielenkiintoista on se, että Doriksen tämän peruslukijakunnan, eli
sanotaan nyt keski-ikäisten naisaktivistien esittämä palaute oli se, että lehti koettiin liian akateemiseksi. Voin olla itse asialle sukia, mutta uskaltaisin silti väittää, että juttujen vaikeus tai abstraktiotaso tuskin ylitti Helsingin Sanomien vastaavaa, jos sitä nyt voidaan minään viitekehyksenä tai normina pitää. Sitten myös mielestäni on hauska, että feministiksi tunnustautuva henkilö on sitä mieltä, että hän ei halua lukea naisten lehtiä. On tietysti se on määritelmä kysymys, että millainen on naisten lehti, mutta tämä on ihan mun henkilökohtainen näkemykseni. Mä olen sitä mieltä, että voitaisiin niin kuin reilusti puhua edelleen naisliikkeestä ja naisten asemasta. Sitähän feminismi alun perin tarkoittaa. Miehet, tervetuloa mukaan tekemään työtä tasa-arvon puolesta, mutta niin kauan kuin naisten euro on vain se 23 senttiä, niin kauan kuin edustusliike maailmassa, politiikassa ja globaalisti on se mikä on, niin kyllä mun mielestäni voitaisiin reilusti puhua vielä naisasiastakin tai naiskysymyksestä. Selvä. Siis vielä sen sanoin, että mä itse olen sitä mieltä, että jos Doris ei löytänyt sitä paikkaansa, niin silloin se on tavallaan epäonnistunut. Resurssin siihen puute on selvä. Viestintärahoja leikattiin vaalitappion takia ja nyt tilanne ei ainakaan valitettavasti 3 vuoteen tule korjaantumaan, näyttävät sitten Gallup-käyrät mitä tahansa. Ehkäpä Doris vielä joskus nousee jollakin toisella nimellä haudastaan kuin Feenis lintui ikään. No sitä odoteltaessa niin voimme kaikki tutustua tämän lehden kunniakkaaseen historiaan. Kiitoksia. Ja nyt toivotan sitten kollegani vasemmalta eli Pippurin toimittajan Leena Pajun paikalle ja meidän on tarkoitus pohtia sitä, että onko vasemmistolaisella naisten lehdellä ylipäätänsä enää minkäännäköistä tulevaisuutta. Ja, niin, meitä on pyydetty istumaan lähekkäin, eli tuossa vaikka. Siinä on sulle mikki. Sun ääni kantaa siihen kyllä. No niin, nyt sitten jatkamme. Ja Leena Paju on Pippurilehden päätoimittaja, vasemmistonaisten poliittinen toimija, siis poliittinen sihteeri. Ja Pippuria on uhkaamassa sama kohtalo, mitä nyt äsken tuossa kerroit tuosta Dooriksesta. Eli Pippurikin on lakkautumassa. Muutama vuosi sitten lakkautettiin tasa-arvolehti, eli meillä ei nyt tällä hetkellä sitten tulevaisuudessa tai eteenpäin ensi vuodesta lähtien, niin enää ei ole varsinaista tällaista naisliikkeen sisältöä esittelevää lehteä lainkaan. Että en osaa sanoa, kuulun tähän vanhan liiton sukupolviin naisena ja naisaktivistina. En osaa sanoa, onko se hyvä vai huono asia, mutta olen samaa mieltä Merjan kanssa, että
minun mielestäni naisliikettä ja naisliikkeen asioita eteenpäin vievää mediaa tarvitaan edelleenkin. Ja sitten kysyn sinulta, Lena, vaikka minä tunnen sinut hyvin, niin kerrotko, mistä sinä tulit tänään tänne ja millaisista lähtökohdista sinusta tuli naistoimittaja, naisten toiminnan keskiössä olevan lehden päätoimittaja? Kiitos. Päivää kaikille. Eli, no mä tulin tuosta Hämeentieltä pienestä kivasta yksiöstä, jossa mä asun täällä Helsingissä. Mä asun tuolla maalla varsinaisesti, että mä oon Jyväskylästä kotoisin ja sitten vielä siellä ollaan tämmöisiä maalle muuttajia. Ja 22 vuotta sitten tulin Helsinkiin Vasemmistoliiton naispoliittiseksi sihteeriksi. Sitä ennen, tämä on aika jännä, kun nämä langat sillä tavalla menee yhteen, että mullahan on sosiaalidemokraattinen koti, mun äiti ja isä oli molemmat sosiaalidemokraatteja. Ja sitten mä olin feministisessä liikkeessä, joka tuli Jyväskylään hyvin aikaisessa vaiheessa, itse asiassa heti niin kuin Helsingin jälkeen. Ja sitten mä menin silloin kuohuvalla 70-luvulla tähän vasemmisto, eli SKDL:n, SNDL:n ja kulttuuridemokraatteihin mukaan. Ja se on sillä tavalla mielenkiintoista, että koska mun isä oli hyvin pahoillaan siitä, että mä menin SKDL:ään, niin mä otin sen vaan sillä tavalla, että okei, isä vastustaa tietenkin, että kun tytär on radikaalimpi, ja se oli sitä aikaa. Mutta olihan se myös sitä, että isähän hirveästi tutki asioita ja tiesi esimerkiksi kaikki nuo jutut, mistä me luettiin tänään, tai mikä oli tänään täällä käsittelyssä, Hertta-kirja. Eli se, mitä niin kuin kommunistisessa liikkeessä oli tapahtunut. Niin, totta kai se tuntui, niin kuin sit, että se ei ollut pelkästään sitä, että isä ei niin kuin hyväksynyt mun radikalisoitumista, vaan kyllä hänellä oli niin kuin tämmöinen lähtökohta siinä. Mutta mehän nähtiin tietenkin taas SKDL sellaisena niin kuin tapana paremmin kuin esimerkiksi demarit niin toteuttaa siis niin kuin tämmöistä feminististä naisliikettä. Et sillä tavalla. Ja sitten tosiaan, kun mä olin ollut mun äidin kanssa sosdemnaisten ompeluilloissa ihan pikkutytöstä asti, että se on mulle kamalan tuttua. Ja äitihän oli vielä 90, siis hän kuoli 95-vuotiaana, niin hän oli vielä silloin 90-luvulla veti näitä äitileirejä Nurmelassa tuolla Keski-Suomessa. Että kaikki niin kuin tämän päivän nämä langat jotenkin mun niin kuin henkilökohtaisessa elämässä ja poliittisessa elämässä kytkeytyy yhteen. Niin, ja kaiken lisäksi vielä Jyväskylässä tein jonkun verran olin yliopistolla töissä, mutta tein myös toimittajahommia, eli kirjoitin sosiaalidemokraattiseen Vastinlehteen jonkun verran juttuja silloin vielä 90-luvullakin jo. Eli tässä nyt lyhykäisesti mun taustaa. Ehkä liian pitkästi puhuin, mutta... No, minun mielestäni niin. En millään lailla, koska tänään tässä salissahan on puhuttu nimenomaan tästä sekä yhteistyön vuosikymmenistä että myöskin sitten niistä eron vuosikymmenistä. Ja oma taustani on ensimmäiset lehtijuttuni minä kirjoitin kutsuttuna Eteenpäin -lehteen Kymenlaaksossa. Ja olen sieltä sitten Työväen Akatemian kautta tullut tänne Helsinkiin ja saanut sillä lailla. Ja olen aina katsonut täällä Helsingissä ollessani edukseni sen, että en varsinaisesti kuulu niin sanotusti kumpaankaan leiriin, vaan saan olla siinä rajalla ja olen löytänyt juuri tämän naisten historian, naistutkimuksen kautta ja sitten myöskin näiden tapaamieni hyvien naisten kautta. Eli ei ole ollut sellaista uraa, tällaista polkua, suoraa polkua, vaan on saanut mutkitella ja käydä vähän sivupoluilla ja olen saanut tietää. Ja sitten minulla on 2-3 erittäin hyvää AY-toimitsija, naistoimitsija ystävää, jolta sitten myöskin olen saanut täydentävää tietoa sieltä AY-kentältä. Niin se on minusta tämän naisliikkeen etu, että meillä on tämä liikkumavapaus vähän erilainen kuin monella politrukiksi nimitetyllä miehellä. Mutta jos jatkat vielä, Lena, nyt sitten, kerro sinä Pippurin tarina. Se on kuitenkin sillä lailla
myöskin, kun se on tavallaan vasemmistonaisten jäsenlehti, niin millä lailla se, vai eroaako se mitenkään Doris-lehdestä? Olethan kuitenkin seurannut toimittajana kumpaakin. Joo. No siis sehän on hyvin samantapainen. Siis Pippurihan oli myös tämmöinen semmoinen lehdykkä, semmoinen tiedotuslehdykkä silloin joskus. 60-luvulla ja 70-luvulla. Niin, ja 70-luvulla, vielä 80-luvulla. Pääsisikö enää lähemmäksi? Okei, siis Pippurihan oli todella myös semmoinen tiedotuslehdykkä, semmoinen A5-kokoinen, ihan samalla tavalla, kun sä sanoit, punahiekka oli alun perin. Ja sitten se silloin joskus siinä, siis niin kuin, reilu 20 vuotta sitten, eli ennen kuin mä menin tuonne, niin silloin oli jo olemassa ihan tämmöinen niin kuin tällainen Pippurilehti, mutta se oli paljon ohuempi, vaatimattomampi ja semmoinen niin kuin mustavalkoversio, mutta samalla tavalla ihan niin kuin toi punahiekka. Ja sitten pikkuhiljaa tätä on ruvettu kehittämään tätä Pippuria, ja myös sillä tavalla, että tämä Pippuri todellakin on vasemmistonaisten jäsenlehti niin, että meillä ei ole jäsenmaksuja, vaan tilaamalla tämän Pippurin, maksamalla tämän jäsenmaksun, niin se on hirveän helppo tapa tulla mukaan vasemmistonaisiin. Ja ei siis tarvitse missään tapauksessa olla puolueen jäsen, että jos tilaa Pippurin, niin on sitten vasemmistonaisten jäsen. No sittenhän oli tässä oli olemassa myös uusi nainen, joka oli, sekin liittyy tuohon Hertta Kuusiseen, nyt tämä lehden nimike, että se oli uusi nainen, joka oli SNDL, eli Demokraattisen naisliiton lehti, mutta sehän oli taloudellisessa vaikeuksissa, ja silloin 90-luvun alussa, niin sitten oli tämä Palmikot, se on yhdistys, missä oli sosdemnaisia vihreitä, sen ajan vihreitä ja sitten meitä vasemmistonaisia. Siinä oli muun muassa Manne Lakseen Riitta Brustio ja Merja Terävä oli vasemmistonaisten puolesta. Mäkin olin jollakin tavalla siinä mukana. Sitähän julkaistiin muutama vuosi, mutta se sitten taloudellista syistä ei pystytty pitämään sitä yllä. No niin, eli Pippuri on nyt sitten ja ensi vuonna tehdään vielä yksi Pippuri ja sen jälkeen mietitään jatkoa. Sitä on kyllä jonkun verran mietitty, mutta se on vielä niin keskeneräistä, että en nyt rupea sitä tässä selittelemään, mutta että tämä Pippurilehti nyt valitettavasti sitten loppuu. No, siihen on sitten myöskin, vasemmistonaisethan ovat toimineet jo yli 25 vuotta. Ja 20-vuotis juhlakirja oli sellainen antoisa kokemus itsellenikin. Jäsenet kirjoittivat omista kokemuksistaan, miten heistä tuli vasemmistonaisia. Eli siellä on se sama periaate, minkä Merja mainitsi, että haluttiin, että osastoista tai yksittäiset henkilöt kirjoittaisivat omia kokemuksiaan, eikä vaan sitten näitä, mitä sanotaan tuolta ylhäältä päin. Ja olin sen verran, pystyin seuraamaan tätä edellistä keskustelua, missä pojat keskustelivat Sirpa Puhakan kanssa vasemmistolehdistön tulevaisuudesta. Niin siinä oli myöskin nyt tämän uuden demokraattilehden päätoimittajalta kuulin sellaisen kommentin, että on tavoite mennä kentälle äänittämään ja haastattelemaan tavallisia demareita. Niin millä lailla sinä, Lena, katsot naisten aseman nyt tässä tilanteessa, kun meillä on tämä 3S:n hallitus ja siellä on sitten nämä isot pojat päättäneet kulttuurin niin kuin nitistämisestä, koulutuksen nitistämisestä. Mitä tämä tarkoittaa naisille ja mitä tämä tarkoittaa feministeille? Tosi iso ja laaja kysymys, mutta jos nyt aloittaisi ihan siitä päästä, että meillä oli nyt sellainen hallitusohjelma, ihan ainutlaatuinen hallitusohjelma, että siinähän ei sukupuolten tasa-arvosta puhuta yhtään mitään. Ainoa oli se 2500 euron kertakorvaus silloin, kun äiti palaa vanhempainvapaalta saman työnantajan palvelukseen, niin sitten työnantaja saa 2500. Se on nyt tavallaan ainoa, ja sekin on vähän kaksipiippunut juttu, että edistääkö naisten asemaa tasa-arvoa, itse asiassa ei. Eli äärettömän huono hallitus.
naisten kannalta, sukupuolten välisen tasa-arvon kannalta, ihan näiden konkreettisten esitysten kautta, mitä siellä nyt tehdään. Että ehkä se nyt lyhykäisyydessään tässä, että no siinä mielessä tietenkin, että kun mä oon tämmöinen vankkumaton naisten yhteistyön kannattaja, niin mä nyt hirveästi sitten toivoisin, että näiden hallituspuolueiden naisjärjestöt, jotka kuitenkin on radikaalimpia kuin ne niin kuin demarinaiset sanoo ukkopuolueensa, että ne, heillä niin kuin riittäisi rohkeutta nyt sitten kuitenkin asettua niitä päätöksiä vastaan, kuten esimerkiksi subjektiivinen päivähoito-oikeus, niin minusta tuntuu erikoiselta, jos keskustanaiset, kokoomusnaiset voi olla niiden päätösten takana, koska sehän on niin, että sehän jos joku oli, se aloite tuli vasemmistopuolueelta ja vasemmistolaisilta naisilta, mutta kyllähän siihen sitten esimerkiksi eduskunnassa tuli kaikki puolueiden naisjärjestöt mukaan, että sillä tavalla aika historiallisia aikoja kyllä eletään. Oikeastaan niin, kommentti tuo, että Doriksen ohjelma kaiken muun lisäksi oli se, että se ei ollut jäsenlehti, eli se piti erikseen tilata, ja meillä niin kun naisliiton jäsenyyskin on toisenlainen juttu, koska demareiden säännöt ovat sellaiset, että naisyhdistykseen, tai se voi olla puolueosasto, mutta se et voi olla pelkästään sosiaalidemokraattisten naisten jäsen kuulumatta puolueeseen, sellaista vaihtoehtoa ei ole. Valitettavasti mä oon niin kun ehkä pikkusen skeptisempi tämän naisten, niin kun, tai mä ensinnäkin sanoin, että mä en oikein usko, että Suomessa on olemassa sellaista niin kun, yleisesti naisliikkeeksi kutsuttua asiaa. Tämä kuulostaa kerettiläiseltä, mutta siinä mielessä mä olen Hilja Pärsisen linjoilla, siis kollegani ja edeltäjäni, joka oli runoilija ja kansanedustaja ja sen edeltäjän ensimmäinen toimitussihteeri. Hän jatkuvasti korosti sitä eroa, että niin kun työväen naisten tasa-arvopyrkimykset ovat vähän erilaisia kuin porvarillisten naisten, joilla ei ole tätä ristiriitaa työn ja kodin välillä, jolla ei ole sitä jatkuvaa huolta joka päiväisestä toimeentulosta ja niin edelleen. Totta kai olisi toivottavaa, että naiset niin kuin yli puolueen rajojen pystyisivät tosiaan yhdistymään ja torppaamaan nämä hankkeet, mutta kun näyttää, että tämän nykyisen hallituksen naisministeritkään ne eivät ole millään tavalla niin kuin niitä vastustaneet, pikemminkin olleet niitä ajamassa. Valitettavasti, jos nyt ajattelee lehtien kannalta, niin mun mielestä just uuden naisen tapaiset hankkeet niin kuin osoittaa sen, että vaikeaa on löytää niin kuin yhteistä linjaa tällaisissakään niin kuin aika konkreettisissa kysymyksissä kuin lehden julkaiseminen. Mutta nyt voisi niin kuin jättää mietittäväksi, että onko tässä nykyisessä tilanteessa, kun rahat kummaltakin puolelta on loppu, niin olisiko mitään mahdollisuutta ajatella yhteistyötä konkreettisissa kysymyksissä. Siinä on sitten tietysti se, että niin kuin kumpikin puoli tietysti pitää tiukasti kiinni siitä, että meidän on oltava nyt vähintään yhtä paljon kuin teilläkin, ja meneekö palstatila sitten kansanedustajien määrän mukaan vai miten se jaetaan. Ja eihän niin kuin sellaisestakaan, sehän on just sitä sellaista sanelupolitiikkaa, mitä tässä vastustettiin niin kuin työväenlehtien kohdalla. Mutta kun alkaa tuntua siltä, että itse asiassa naisten asioista kertovatkin paljon enemmän nämä, en sano porvalliset, mutta kaupalliset naisten lehdet, että jopa sinne on
no, on paljon niin kuin naisliikkeen peruskysymyksiä alkaen nyt tasa-arvoisesta avioliittolaista niin kuin naisten ja lasten terveyteen ja sitten jopa toimeentuloon liittyvistä kysymyksistä, joista oikeastaan niin kuin eivät työväenpuolueiden sanomalehdet eikä paljon niin kuin porvallinen sanomalehdistökään niitä käsittele, mutta näistä vähän halvettuista naisten lehdistä, mä viittaan nyt tämän nuoren feministin lausumaan siitä, että hän feministinä ei lue naisten lehtiä, niin niissäpä tällaisia kysymyksiä saattaakin tulla. Sitten vielä sellainen vanha slogani, jonka 60-luvun feminismi toi esiin, että henkilökohtainen on poliittista. Entinen SDP:n puoluesihteeri Ulpu Iivari kertoo nyt tuoreemmassa Eeva-lehdessä, että kun hän oli Euroopan parlamentissa ja sairastui samalla kertaa syöpään, niin hänpä ei siitä pystynyt kertomaan kenellekään, koska hän pelkäsi, että se vaikuttaa, niin kun sitä ei hyväksyttäisi puolueessa ja se jollakin tavalla vaikuttaisi niin kun jopa paitsi hänen myös puolueen kannatuksi. Tähän piti perukkia ja pakoili lentokentillä niin, sitten tuttaviaan. No hän selvisi siitä, mutta nyt vasta niin kun vuosien jälkeen hän tuo tällaisen asian esiin. Hän ei tuo sitä puolueelle lehdessä, ei Duoriksessa eikä missään muussakaan, vaan hän tuo sen hyvin konservatiivisessa, hyvin elitistisessä ja mun mielestä tämän sen niin kuin porvalliseen elämään keskittyvässä Eeva-lehdessä. Mun mielestä tässä on mielenkiintoinen pontti, jota voitaisiin jatkossa enemmänkin pohtia. Et onko se niin, että silloin kun naiset puhuvat henkilökohtaisista asioista, niin se ei ole politiikkaa, se on vaan niitä naisten juttuja. Mutta jos miehet tilittää, niin se on sitten tietysti paljon tärkeämpää. Se on niin kuin sitä kovaa asiaa, kun miehet tekevät tunnustuksia. Millainen näkemys sinulla, Lena, on? Te kuulutte sukupolveen, minä olen kaikkein vanhin, ja sitten tässä, kun ajattelee, Ulpu Iivari on sen ikäinen myöskin, että hänen aikaan sen ymmärtää, että hän ei puhunut siitä. Siinä on toisenlainen, kun ajattelee näitä nuorempia demarinaisiakin, jotka ovat politiikassa vahvasti mukana, ja he ovat kertoneet niin näitä. Niin nyt Maarit Pöytäinen kohdalla, siinä ei ole enää mitään ongelmaa. Kyllä, mutta sitten tämä minusta taas henkilökohtaisesti, sehän on, väitetään, että koska henkilökohtainen on poliittista, niin onko se sitten itsetuntokysymys, mutta minä en suostu siihen, etteikö olisi mahdollista toimia yhdessä, koska 20 vuotta tässä kaupungissa on toimineet naisjärjestöt, ovat järjestäneet upeita seminaareja, ja mahdollisesti monenlaisia tapahtumia. Mä muistan niitä Espan hienoja naistenpäivätapahtumia ja kaikkea sellaista. Ja on nytkikset ja on kansainvälinen toiminta, mihin naiset ovat menneet yhdessä. Että vaikka minulle naisliike on vasemmistolaista, erilaisten vasemmistotoimijoiden naisliikettä, mutta tunnen monta loistavaa naista, esimerkiksi sieltä jopa kokoomukselaisia naisia, jotka heillä on omat tavoitteensa, mutta se tasa-arvotavoite jollain lailla yhdistää. Millainen tuntuma sinulla on, Lena, nyt kun sinä olet vielä aktiivitoiminnassa myöskin, niin millainen, onko muutosta tapahtunut tässä naisten yhteistyössä? Miten on käynyt esimerkiksi tasa-arvoseminaarien? Mitä siellä tapahtuu nykyään, kun silloin ne oli upeita tilaisuuksia, silloin TV-kamerat ja kaikki? No siis naisten yhteistyö, niin ei tietenkään se sukupuoli ole siinä sillä tavalla ratkaiseva, että totta kai pitää olla sukupuolitietoisia naisia, niiden kanssa, joiden kanssa tehdään yhteistyötä, ehkä feministejä myöskin. Ja kaikista puolueista löytyy sukupuolitietoisia naisia, mutta esimerkiksi
innoittavaa vähän puhua henkilöistä, mutta esimerkiksi nämä meidän naispuoliset ministerit tällä hetkellä ei ole millään tavalla profiloituneet niin kuin tasa-arvon ylipäätänsä, että ne olisi puhuneet niin kuin sukupuolen merkityksestä yhteiskunnassa ja politiikassa. Mutta että mä kyllä uskon, että naiset pystyy tekemään yhteistyötä. Sitä paitsi siitähän löytyy niin kuin historiasta esimerkkejä vaikka kuinka paljon. Tässähän oli aika pitkään tällainen vähän sellainen latteakausi, että ei järjestetty rauhanmarsseja, ei järjestetty mielenosoituksia, ei järjestetty isoja tasa-arvotapahtumia, mutta nythän tämä tilanne on vähän toinen. Tietenkin se on ikävää, että se niin kuin tavallaan johtuu siitä, että kun meillä on nyt näin karmea hallitus ja sitten tämä niin kuin koko tämä yhteiskunnallinen ja maailmanlaajuinen tilanne on näin hirvittävän huolestuttava ja pelottava ja sellainen niin kuin niin ristiriitainen ja uhkaava, että tavallaan nyt ihmiset on ruvenneet sitten toimimaan. No, tasa-arvoseminaari järjestettiin nyt sitten tuolla, tämmöinen isompi ensimmäinen tasa-arvoseminaari järjestettiin noin kuukausi sitten tuolla THL:n tiloissa. Siellä oli muistaakseni noin 200 asiantuntijaa, siis tämmöistä niin kuin sukupuolten tasa-arvosta kiinnostuneita erilaisia toimijoita. Sinne pyydettiin tuomaan materiaaleja ja sitten SOSTEn naiset ja me vietiin sinne materiaaleja, siis pippuria, meidän naispoliittista ohjelmaa, jotain muuta. Teillä oli teidän Doris-lehti ja niin edelleen. Niin ne roudattiin sieltä pois, koska siellä ei saanut olla poliittista materiaalia. Kukaan ei edes tiennyt, että kuka sen päätöksen teki. Sitten me laitettiin ne uudestaan esille, kun nämä järjestäjät sanoivat, että laittakaa ihmeessä sinne takaisin sinne vähän kyllä syrjemmälle, niin ne oli taas viety sieltä pois. Eli ne oli viety sinne rappukäytävään niin kuin heitetty. Ja tämähän on nyt se asia, mikä meidän pitää niin kuin selvittää. Tämä on ihan siis naurettavaa. Se on kuitenkin valtion laitos ja sitten siellä oli kaikkien muiden kansalaisjärjestöjen matskuja, niin meidän matskut vietiin pois sieltä. Mun mielestä se on yksi esimerkki tämän yhteistyön vaikeudesta, kun se kuitenkin oli tasa-arvo seminaarin sen syytä, että kuka sen on tehnyt ja millä perusteella, mutta totesin vain, että feminismi valtionhallinnossa saattaa olla muodollisesti hyvin, hyvin edustettuna, mutta sitten kun tullaan oikeisiin konkreettisiin kysymyksiin, meillä on aika pikkuhiljaa loppumassa. Täällä on mulla Leena Posti lapulla antanut kysymyksen, vääristääkö patriarkaatin peili? No, oikeastaan mä sanoisin, että patriarkaattihan on niin kuin naistutkimuksen, tällaisen akateemisen naistutkimuksen käsite, joka toki on myös konkreettinen tosiasia sille yhteiskunnalle, missä me elämme. Mutta mä sanoisin, että oikeastaan se, mitä mä peräänkuuluttaisin, on se, että me ei lähdettäisi kuuluttamaan minkään sitä feminististä tietoisuutta, oikeaoppista tai sellaista, vaan ihan sitä oikeaa kaikkien naisten joka päivän arkielämän kokemusta. Ja siksi mä aloitin tämän tällä provokatorisella haasteella, että miksi ei voi puhua naisliikkeestä ja naisasiasta, että miksi meidän täytyy julistautua feministeiksi tai postfeministeiksi tai postfeministeiksi, että ei se oikeasti voitaisi sanoa, että me ollaan naisten asialla. Tuossa pöydällä on näitä meidän pippureita ja sitten siinä on tätä meidän naispoliittista asiakirjaa. Joo. Tuossa pöydällä, olkaa hyvä, ottakaa siitä. Ja ulkona tuolla on jaosta viimeistä Doorista, lisäksi siellä on 110 vuotta sosiaalidemokraattisia naisten lehtiä näyttely, johon kehoitan kaikkia halukkaita tutustumaan. Ja kahvi on vielä auki, että pidetään varttitunnin tauko. Kiitos. Mennään.
Oikein hyvää Stadin työväen kirjaston päiviä. Tosi hienoa antaa teille täältä eduskunnasta tervehdyksiä. Eduskunnassa tapahtuu paljon asioita, tapahtuu joitakin hyviä, mutta tapahtuu myös paljon sellaista, mikä huolestuttaa itseäni tällä hetkellä erityisen paljon sivistysvaliokunnan jäsenenä. Meille kaikille on varmasti hyvin tuttua tämänhetkinen tilanne, jossa leikataan aika rajulla kädellä koulutuksesta, mutta saman aikaan leikataan myös hyvin rajulla kädellä sivistyksestä, osaamisesta ja sitä kautta Suomen tulevaisuudesta. On todella hienoa, että te keskustelette tänään tästä aiheesta ja ennen kaikkea siitä näkökulmasta, mitä työväenkirjastoilla on merkitystä yhteiskunnallisessa keskustelussa. Mä luulen, että tällä hetkellä maailma menee aika kovaa. Maailma menee kovaa siihen suuntaan, että me ei pysähdytä kauhean usein miettimään, että mikä on oikein, mikä on väärin, mikä on oikeudenmukaista ja mikä on sellaista tasa-arvoajattelua, mitä yhteiskunta tässä ajassa ja nyt tarvitsee. Kirjallisuus on suuri osa juuri tätä keskustelua. Kirjojen kautta, kirjallisuuden kautta me pystytään käydä tämän tyyppistä keskustelua. Ja sen vuoksi on tärkeää, että meillä on instituutio, meillä on paikka, meillä on kirjasto, johon ihmiset voivat tulla, jossa he pystyvät jakamaan keskenään ajatuksia, mutta ennen kaikkea ottamaan sieltä juuri sellaisia kirjoja ja niiden kautta myös luoda sitä omaa maailmansa ja ennen kaikkea sitä parempaa ja oikeudenmukaisempaa maailmaa. Mä monesti on verrannut kirjastojen roolia ja merkitystä myös oman taustani kautta. Mä muistan oikein hyvin, tästä on tietenkin useita vuosia, mutta mun lähtömaassa Afganistanissa, kun talibanit tulivat valtaan, niin heidän ensimmäinen tarkoituksensa oli polttaa kirjoja. Ja polttaa sellaisia kirjoja, jotka ovat yhteiskunnallisesti tärkeitä ja heidän näkökulmastaan sellaisia kirjoja, jotka kritisoivat asioita. Kysehän ei ollut kritiikistä, vaan siitä, että yhteiskuntaa halutaan rakentaa ja kirjallisuus on tärkeä osa sitä. Mutta mä muistan olleeni hyvin pieni tyttö ja seurasin aika kaukaa, kuinka kirjoja poltetaan eri puolilla Afganistania ja eri puolilla kaupunkia. Tämä ehkä sellaisena esimerkkinä, että myöskään Suomessa asioita ei voi pitää itsestäänselvyytenä. Meidän maailma on toki hyvin erilainen kuin maan, jossa kirjoja poltetaan, mutta toisaalta mä toivon, että me ei tuhota meidän omaa sivistystä, ei polttamalla, mutta tekemällä tämmöisiä pieniä askeleita, ottamalla askel kerrallaan sellaiseen suuntaan, joka ennen pitkään on kohtalokasta myös meidän omalle sivistykselle. Näillä terveisillä toivon teille oikein hyviä päiviä ja toivon, että Suomen sivistyksen taso on tulevaisuudessa yhtä korkea kuin mitä se on tähänkin asti ollut, koska ennen kaikkea meidän lapset ja lapsenlapset ansaitsevat ja tarvitsevat sitä paremman maailman puolesta. Oikein paljon kiitoksia. Jos ajatellaan vaikka nyt näitä alkavia työväenkirjallisuuspäiviä, niin ohjelmistosta voi poimia eräitä helmiä, vaikka mielestäni lähestulkoon kaikki tai jopa kaikki on helmeä. Stadilaisuudesta kiinnostuneille voi todeta, että slangiproffa Heikki Paunonen kertoo Stadin slangista ja sen synnystä ja kommentoimassa on Kari Varvikko, tunnettu helsinkiläispersona ja slangipersona yhtä hyvin. Tällaista laajaa ajattelua edustaa Ele Aleniuksen esiintyminen kirjastaan Maailmanhistorian suuri käänne, ja häntä haastattelee Suomen kirjailijaliiton puheenjohtaja Tuula-Liina Varis. Arvo Salo, kulttuuripoliitikko ja poliitikko, on esillä Kai Chydeniuksen ja Lasse Lehtisen ja Risto Kolasen esityksissä ja hänen nimenomaan kulttuuripoliittista uraansa tullaan tässä
kokonaisuudessa käymään läpi laajahkosti. Jarmo Nieminen esittelee kirjaansa Helsingin sotasurmista ja ennen kaikkea ensimmäisestä maailmansodasta, tapahtumista ensimmäisen maailmansodan yhteydessä Helsingissä. Ja hänellä on mielenkiintoista tietoa esimerkiksi Helsingin valtauksesta ja sotasurmista, eli siitä, mitä Helsingissä tapahtui ja mitä tapahtui Helsingin edustan saarilla vankileireillä Santahaminasta Isosaareen. Ehkä yksi mielenkiintoinen tai hauska kokonaisuus tulee olemaan Reno Bäckströmin vetämä työväenlaulujen tapahtuma kirjallisuuspäivien päätteeksi. Näitä voi lämpimästi suositella. Niin, tämä kirjastohan on Sörnäisissä ja osoite on Sörnäisten rantatie 25. Ja tämä on Hakaniemeltä, ihan tarkkaan ottaen 1,2 kilometriä Hakaniemen torilta on tänne matka. Ja tämä on energialaitosta vastapäätä. Monet helsinkiläiset tietää energialaitoksen, mutta suurin osa, niin kuin kerrotaan, että missä tämä on, niin sanotaan, että se on siinä Sörnäisten rantatiellä, kun siellä on semmoinen ABC-huoltoasema, niin se on toisella puolella tätä. Ja se on niin kuin sen maamerkin ihmiset on havainnut. Ja sitten, eli me ollaan täällä nyt, tässä on siis työväliken kirjasto ykköskerroksessa, kakkossa ja kolmessa työväen arkisto. Sitten nelosessa on jats- ja pop-arkisto ja vitosessa ja kutosessa on kansallinen audiovisuaalinen keskus. Eli meikäläisen ikäiset muistaa elokuva-arkiston. Meidän käyttäjät on niin kuin 80% on opiskelijoita ja tutkijoita. Ja vaan 20% on tavallisia ihmisiä. Sitten meillä on täällä kirjastossa niin on paljon tilaisuuksia. 2013 keväällä saatiin perustettua nämä työväenkirjaston ystävät. Ja meillähän on tämä ystävät-järjestö, että meillä on jo yli 150 jäsentä. Ystävien tarkoituksena on tukea työväenliikkeen kirjaston toimintaa, olla mukana järjestämässä tapahtumia, ylläpitää pikkudivaria, erityisesti silloin, kun työväenliikkeen kirjastossa on muita tapahtumia ja sieltä löytyy kirjoja, joilla saattaa olla erityistä mielenkiintoa aina sen mukaan, kuka mistäkin on kiinnostunut. Ja tässä suhteessa järjestetty toiminta on tyypillistä vapaaehtoistoimintaa. Talkoot on hyvin suosittuja. Täällä on monta kymmentä ihmistä on ystävien talkoissa. Ja näiden lahjoitusten käsittelytalkoiden myötä niin tuli sitten tämä idea, että kun tuli niin paljon kirjoja, joita ei voitu ottaa kirjaston kokoelmaan, että mitä me tehdään. Ja silloin keksittiin tämä, että tämä divari, punanurkka. Ja sitten ihanasti saatiinkin tuossa divari avattiin vuosi sitten. Me saatiin silloin pikkusen ennen viime vuoden aatosta jaloa tapahtumaan, niin saatiin toi tilaa. Eli tässä talossa vapautui tuommoinen erillinen 25 neliön tila, johon me ollaan nyt sitten tämä divari perustettu. Ja ystävät pitää sitä nyt auki, että se on nyt kahtena päivänä pari tuntia, mutta siinäkin on niin kuin sitten kun saadaan porukkaa, niin se on sitten kauemmin. Helsinki kaipasi suorastaan huusi tällaisia päiviä. Tampereellahan vastaavat päivät on ja sitten tietysti Valkeakoskella on työväen musiikkipäivät ja eräänlaisena kokonaisuutena näiden molempien yhteyteen tai näiden molempien ideoiden seuraamiseksi syntyi tämä ajatus työväen kirjallisuuspäivistä Helsingissä ja aiomme vakaasti jatkaa niitä tulevinakin vuosina. Tämä on minusta aivan ihana ja nyt meillä on jo sitten, että kolmannet Stadin työväenkirjallisuuspäivät on 4. ja 5. päivä 11.2016, että saadaan tälle tämmöinen perinne. Kirjakokoelma on 120 000 kirjaa.
ja tuota, minun nimeni on Jyri Hakanen ja olen tässä vähän siinä ominaisuudessa, että toimitin kirjan Marxin pääoman ajankohtaisuudesta, joka syntyy sellaisen seminaarisarjan tuloksena, jossa Helsingin, Tampereen ja Turun yliopistoilla tai tarkemmin sanottuna Turussa Åbo Akademiin Korenilla järjestettiin tästä aiheesta seminaarit ja seminaarien alustajat sitten kirjoittivat vähän auki omia puheitaan tai ajatuksiaan. Ja mä en aio tässä ryhtyä sen enempää asiaa esittelemään, vaan pyydän, että kolme näistä kirjan tekijöistä vastaa meille kukin vuorollaan kysymykseen, miksi Karl Marx ja Marxin pääoma ovat ajankohtaisia tänä päivänä Suomessa ja ajatellen maailman taloutta ja tilannetta. Ja näistä kirjoittajista täällä on paikalla Lena Näre, joka on Helsingin yliopiston sosiologian apulaisprofessori. Miika Kapata, joka on saman yliopiston kouluttama valtiotieteiden maisteri. Ja sitten, pitäisikö tässä vaiheessa jo sanoa emeritustoimittaja, mutta joka tapauksessa riittävän kokenut toimittaja, Hannu Taanila, jotka joutuvat tähän kysymykseen nyt vastaamaan, että minkä takia Marx ja pääoma ovat ajankohtaisia. Leena, voin aloittaa. No, kiitos. Kiitos kutsusta tulla tänne keskustelemaan kanssanne. Mulla on ihan joitakin huomioita, että ihan olisi hyvin lyhyesti tässä alustan. Ja odotan innolla sitten keskustelua, mutta minkä takia pääoma ja Marx ylipäänsä on ajankohtainen? No, mun mielestä Marx on aina ajankohtainen ollut ja yleissivistystä, mutta ehkä nyt tietysti erityisesti nyt näinä vuosina, niin tämä ristiriita pääoman ja palkkatyön tai pääoman tuotoista elävien ihmisten ja palkkatyötä ihmisten välillä ei tietenkään kadonnut minnekään, vaan päinvastoin, kuten me hyvin Thomas Pikettiä ja Anthony Atkinsonia ja muita eriarvoisuudesta kiinnostuneita taloustieteilijöitä ja heidän analyyseistään niin hyvin tiedetään, niin maailmansotien jälkeinen tuloerojen tasaantumiskehitys on kääntynyt viime vuosikymmeninä päälailleen ja suurimmassa osassa OECD-maista tämä tuloeroja kuvaava Gini-kerroin on kasvanut merkittävästi vuodesta 80 lähtien ja Suomessa eriarvoisuuden kasvu juuri tällä Gini-kertoimella mitattuna ja ajateltuna tuloerojen kasvulla niin on ollut OECD-maiden nopeimmin eriarvoistuvien maiden joukossa Yhdysvaltojen ja Iso-Britannian jälkeen. Eli tämmöinen ajatus siitä, joka yhä on aika niin kuin monissa saattaa olla niin kuin tämmöinen liberaalin taloustieteen ajatus siitä, että varallisuus olisi tämmöinen trickle-down-efekti, että varallisuus jotenkin valuisi alas kaikille ja tuottaisi hyvinvointia laajasti, niin ei tietenkään viimeaikaisten kehitysten valossa ja nykytutkimuksen mukaan pidä lainkaan paikkansa. Ja mun mielestä pääoman lukeminen tai Marxin lukeminen ylipäänsä antaa välineitä pohtia, että miksi näin voisi olla. Ja Marxin pääomassa nostamat teemat pääoman kasautumisesta tai kapitalistisesta kasautumisesta, niin tämä kapitalismin logiikkaan liittyvä pyrkimys ekspansiivisuuteen niin resonoi hyvin globaalin kapitalismin aikana. Pääoma avaa näkökulmia siihen,
että miten kapitalismi pystyy kehittämään uudenlaisia muotoja tehdä voittoja, kuten nykyinen finanssikapitalismissa, kuten nykyisessä globaalissa finanssikapitalismissa on käynyt, jolloin erilaisista finanssituotteista tulee monimutkaisia vaihdon ja spekulaation ja lisäarvon voiton välineitä. Marx on ajankohtainen, mutta siis jos ajatellaan laajemmin, niin minkä takia Marx on ajankohtainen nykyään, niin Marx osoittaa tietysti laajasti talouden materiaalisen, sosiaalisen perusta- ja tuotantosuhteiden merkityksen. Yhä mun mielestä on aika tavanomaista, tai saattaa tulla vastaan ajatuksia siis mediassa tätä talouspoliittista keskustelua seuratessa, niin yhä jossain määrin ajatellaan, että markkinat toimisivat jotenkin samanlaisesti kaikkialla, että olisi olemassa jotain yleispäteviä abstrakteja markkinavoimia ja lainalaisuuksia. Ja Marx tietysti osoittaa hyvin esimerkkeillä ja analyysillaan teollisen vallankumouksen kulmakivistä, esimerkiksi kehruujennistä ja kehruukoneesta, josta tulee pääoman lähde vain tietyssä historiallisessa hetkessä. Eli Marx osoittaa siis materiaalisen tuotantosuhteiden perustan merkityksen ja sen niin kuin tärkeyden analysoida kapitalismin luonnetta aina tietyssä historiallisessa hetkessä, mutta se osoittaa myös tämän tuotantosuhteiden merkityksen sosiaaliselle ja poliittiselle liikkeelle, mitä Marx kutsuu perustaksi ja päällysrakenteeksi, mutta me voidaan kutsua sitä myös muillakin nimillä. Mutta tietysti jotenkin, jos nyt seuraa viimeaikaista ihan vaikka sote-kriisiä ja sote-soppaa ja hallituskriisiä, niin onhan se niinkin, onhan se tosiaan niin, että se, missä paikkaa me ollaan tässä yhteiskunnan niin kuin luokkahierarkiassa ja suhteessa pääomaan ja palkkatyöhön, niin se määrittää myös meidän näkemyksiä siitä politiikasta ja meidän ideologioita ja ajatuksia siitä, että onko valinnanvapaus jotenkin niin kuin kannatettava arvo vai onko meillä esimerkiksi semmoista vapautta lainkaan. Marxin pääoma on ajankohtaista, sit me ollaan yritetty ja mä oon itse miettinyt ihan siis tai mä oon ehkä enemmänkin ollut inspiroitunut Marxin analyysistä palkkatyöhön, teollisuustyöhön liittyvästä niin kuin erilaisista riiston ja lisäarvon tuottamisen, voiton tuottamisen mekanismeista, mikä näkyy kamppailussa inhimillisistä työajoista, työn tehostamiseen liittyvistä kamppailuista ja tuotannon tehostamisen niin kuin tärkeydestä monissa mielessä. Ja silloin mä olen miettinyt ja pohtinut ja löytänyt tämmöisiä yhtäläisyyksiä tai jonkinnäköisiä niin samankaltaisuutta, samanrakenteisuutta siinä, että miten nykyään työaika ihan palvelutuotannossa ja palvelukapitalismissa työaikajärjestelyiden, joustavan työvoiman tärkeyden kautta, työajasta käydyn kamppailun inhimillisistä työajoista, oikeudesta lomiin, sunnuntai, vapaisiin ynnä muuhun, niin että minkälaisia kamppailuja nykyään käydään ja kuinka ne itse asiassa ne samoja kamppailuja käytiin ja Marx analysoi pääomassaan. Sitten tietysti Marx on relevantti näissä, ja tätä nyt on paljon nostettu siis näitä osia pääomasta tai näitä kohtia, jotka perustu hänen kun hän toimi New York Tribunein toimittajana 1850-luvulla ja kuinka hän analysoi tätä ensimmäistä
1857 kriisiä, investointipankki Crédit Mobilieria, joka silloin, jota sanotaan maailman ensimmäiseksi investointipankiksi, ja siis ylipäänsä tätä ajatusta siitä, että kapitalismin luonteeseen olemukseen kuuluu kriisit, niin kyllähän sieltä monet kommentoijat ovat nähneet yhtäläisyyksiä 2008 kriisiin, että tämä analyysi siitä, että miten Crédit Mobilier, joka silloin saattoi lainata 10-kertaisesti oman pääomansa verran ja käytti ostamalla osakkeita Ranskan rautatie- ja teollisuusyrityksissä ja joutui sitä kautta sitten kriisiin, kun nämä osakkeet menetti arvoaan, niin ei tietysti ole kauhean vaikeaa vetää yhtäläisyysmerkkejä Lehman Brothersin 2008 ja tähän nykyiseen kriisiin. Eli tässä nyt joitakin tämmöisiä, että ainakin näistä syistä Marx on hyvinkin ajankohtaista. Ja mä oon yrittänyt ihan omassa tuoda jotenkin Marxia tämmöisenä teoreettisena, siis käyttää häntä jotenkin niin kuin, ihan niin kuin ketä tahansa muutakin teoreetikkoa ihan omissa niin kuin empiirisissä tutkimuksissa, että tavallaan tuoda häntä jostain, tai tuoda tätä työtä jostain jalustolta eläväksi teoreetikoksi, mutta siinä minun on kiitos. Joo, kiitoksia, ja Leena Näres siis kirjoittaa tässä kirjassa yhdessä Suvi Salmenniemen kanssa, joka on Turun yliopiston sosiologian apulaisprofessori, siitä, mikä on Marxin anti niin kuin erityisesti työelämän ja heidän artikkelissaan varsinkin palvelu- ja hoivatyön tutkimiseen nykykapitalismissa ja nyky-Suomessa. Ja tähän liittyy monenlaisia tänään erityisen ajankohtaisia kysymyksiä, että suosittelen kaikille sote malleista kiinnostuneille niin vähän tausta-aineistona tätäkin, mutta sitten jatketaan ja Miika Kapata kirjoittaa sitten tässä kirjassa oikeastaan siitä, mitä nimenomaisesti on syytä 2000-luvulla katsoa sitten Marxin pääomaa lukiessa ja millaisia asioita on myöskin ehkä syytä vähän arvioida toisin kuin joitakin aikoja sitten Marxia lukiessa. Miika, ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä kysymys on, että minkä takia Marxin pääoma on ajankohtainen nyt vuonna 2015. No, yksi vastaus tähän on se, mikä mun mielestä on aika selkeä vastaus, on, että Marx tarjoaa välineet analysoida kapitalistista taloutta ja yhteiskuntaa, sen epätasapainoja ja kriisejä. Mutta ei pelkästään tämä, vaan myös se, että Marx pystyy liittämään tämän analyysin sen ideologiselle tasolle ja poliittiselle tasolle kysymyksen poliittisen liikkeen luomisesta. Eli tietysti nykypäivänä, kun katsotaan maailmaa ympärille täällä Euroopan kontekstissa, niin nähdään, että EU on kroonisessa taantumassa. Ja kun katsoo tämän Euroopan poliittisten johtajien mielenmaisemaa, niin sitä leimaa tällainen äärimmäinen ryhmäajattelu. Eli niin kuin Suomessa vastikään vierailut taloustieteilijä Bill Mitchell sanoi, että EU:sta ja varsinkin euromaista on tullut taantumakultti. Ja tällainen ajattelutapa, mikä on nyt Euroopassa vallalla, tai ideologia, tulee takaamaan myös tämän taantuman pysyvyyden. Ja talouskriisi on siis tavallaan, mikä alkoi vuonna 2007, siitä on nyt uskomatonta kyllä jo 8 vuotta. Euroopassa tietysti tämä tilanne alkoi kehittyä vähän myöhemmin, kun Yhdysvalloissa investointipankit kaatuivat 2009-2010, vasta niin kuin Euroopassa alkoi talouskriisi oikeasti syvenemään ja muuttui eurokriisiksi.
Niin, mutta kun ajatellaan niin kuin perinteistä kapitalistista tällaista taloussykliä, joka on noin 10-8 vuotta pitkä, niin periaatteessa nyt vuonna 2015 Euroopassa pitäisi olla nousukausi. Meidän pitäisi elää niin kuin sellaisen taloudellisen kehityksen niin kuin huippukautta, jossa kaikki näyttää hyvältä, mutta yleinen mielenmaisema tuntuu olevan se, että mitään parempaa ei ole oletettavi niin kuin tulossakaan, vaan jos tämä 2007-2008 alkanut talouskriisi tuli monille yllätyksenä, niin nyt jos talous siirtyy tähän kriisivaiheeseen jälleen, se ei tule Euroopassa kenellekään enää yllätyksenä. Mutta miten tämä nyt liittyy Marxiin? Niin kuin mä tuossa totesin, niin Marx tarjoaa välineet analysoida kapitalismin sen talouden epätasapainoja ja kriisejä. Ja mitä tällä kriisillä etymologisesti on tarkoitettu, niin sehän viittaa tällaiseen murroskauteen, ahdinkotilaan tai puutteeseen. Kreikasta kielestä tuleva sana. 1930-luvun lamaa kutsuttiin Suomessa pulakaudeksi, niin kuin osuvasti. Eli sellainen järjestelmä, jos kapitalismi olisi vakaa järjestelmä, mitä Marx ei tietysti millä tavalla Marx ei ymmärrä kapitalismia, vakaa järjestelmä pystyisi sulattamaan tällaiset erilaiset epävakaustekijät tai shokit, mutta silloin kun järjestelmästä on tullut epävakaa, niin pienikin häiriö saattaa sen viedä pois radaltaan. Eli järjestelmän kriisi ja epäonnistuminen sen kitkattoman toiminnan kannalta keskeisten edellytysten uusintamisessa kulkevat käsi kädessä. Eli juuri tämä uusintamisen näkökulma on sellainen keskeinen elementti itse asiassa, joka kulkee läpi Marxin pääoman sekä pääoman ykköskirjassa, mutta myös pääoman toisessa ja kolmannessa kirjassa. Se on tällainen, voisi sanoa, yleinen periaate, johon Marx pitkälti oman analyysinsä pohjalla. Eli kriisi nimenomaan tarkoittaa juuri epäonnistumista olennaisten yhteiskunnallisten suhteiden uusintamisessa. Eli se on myös silloin tila, jossa aikaisempi toimintatapa ei ole mahdollinen, vaan on ryhdyttävä toimenpiteisiin tai muuten on vaara, että koko systeemi taantuu tai jopa romahtaa. Nyt jos ajatellaan tätä 2008 alkanutta talouskriisiä ja sen, tai eurokriisiä, miten se Euroopassa näyttäytyi, niin tavallaan tulee myös ero, niin kuin mikä kapitalismilla on suhteessa aikaisempiin tuotantotapoihin. Eli pulakausistahan on puhuttu jo vanhassa testamentissa. Eli kun israelilaiset eivät päässeet luvattuun maahan, niin Jumala rankaisi egyptiläisiä erilaisilla vitsauksilla, kuten heinäsirkoilla tai kuivuudella tai kulkutaudeilla. Mutta tällainen pulakausi, mikä näistä aiheutuu, on seurausta siitä, että tällaisia tuotteita ja tuotantokykyä ei enää taloudessa ole oikeasti olemassa, mutta kapitalistinen talouskriisi on hyvin toisen luonteinen. Eli itse asiassa voisi suorastaan sanoa, että päinvastainen. Eli tuotantokapasiteettia on kyllä enemmän kuin koskaan aikaisemmin, mutta se seisoo käyttämättömänä. Tuotteita on kauppojen hyllyllä, vaikka kuinka paljon, mutta ei ole ostovoimaisia ostajia. Työntekijöitä riittäisi, väestöä on enemmän kuin koskaan, mutta ihmiset on työttöminä. Eli näitä yhteiskunnallisia resursseja tavallaan niin kuin tuhlataan ihan surutta. Jos ajatellaan Euroopan tilannetta, niin monissa Euroopan maissa nuorisotyöttömyys on yli 50%, ja se tulee olemaan pysyvästi sillä tasolla. Mitään muutosta ei ole tapahtumassa nykyisen järjestelmän puitteissa tässä suhteessa. Eli tämä tietysti herättää sen kysymyksen, että kuinka vakaa järjestelmä kapitalismi on. Ja Marx omassa kriisianalyysissään yhdisti ainakin kolme erilaista kriisilajia. Ensimmäinen näistä kriisilajeista on se, joka liittyy tähän pääomien kasaamiseen.
eli kun kapitalistit investoi koneisiin ja muihin tuotantovälineisiin, niin tämä paradoksaalisesti Marxin analyysin mukaan johtaa voittojen suhteelliseen laskuun, eli Marx puhuu tässä yhteydessä voiton suhdeluvun laskutendenssistä. Eli tuottavat sijoitukset tulevat vähemmän kannattaviksi pääomien kasautumisen seurauksena. Toinen kriisilaji, mikä liittyy myös klassiseen poliittisen taloustieteen aikaisempiin ajattelijoihin, oli se, ja se on tavallaan jossain määrin autonominen ja erillinen suhteessa tähän tuotannolliseen rakenteeseen, mutta tänä päivänä ehkä vielä ajankohtaisempi. Eli silloin kun mennään Marxin analyysiin pääoman kolmannessa osassa, niin siellä on, tarkastellaan tätä velkataloutta, eli tilannetta, jossa velat kasvavat nopeammin kuin talouden pitäjien kyky maksaa ne takaisin. Eli varsinkin jos tuottavia investointeja ei ole tarpeeksi, kun ne ovat tulleet vähemmän kannattaviksi ja talouskasvu jää matalaksi, niin rahaa sitten sijoitetaan arvopapereihin ja olemassa olevaan varallisuuteen, jolloin syntyy tällainen kuplatalous. On se sitten osakekupla tai asuntokupla tai mikä tahansa muu varallisuusarvo, jossa nämä varallisuusarvot pääsee nousemaan hinnassa. Kolmas kriisilaji liittyy sitten myös pääoman kolmannessa osassa esitettyihin analyyseihin maankorosta, eli maanomistajat ja erilaiset monopolistit, kuten patenttien tai tekijänoikeuksien tai luonnonresurssien tai julkishyödykkeiden yksityiset omistajat, niin asettavat kasvavan tällaisen, no, lainausmerkeissä omistusveron talouden ylle. Eli yhä suurempi osa lisäarvosta siirtyy tällöin näiden maan luonnonresurssien tai muiden monopolioikeuksien omistajille. Jos tätä sote-soppaa, josta nyt on puhuttu esimerkiksi, niin jos tämä sosiaali- ja terveysministeri Mäntylä nyt epäillään pienestä 5000 euron petoksesta, niin nyt se vähän, mitä mä nyt olen seurannut tätä päätöstä sen luonnetta, niin tuntuu, että juuri tässä suhteessa niin kun ollaan aika paljon suurempaa petosta tekemässä tässä sote-sopimuksessa. Eli siirretään nimenomaan julkisia varoja yksityisten omistajien taskuun tällaisilla poliittisilla päätöksillä. Eli mä oon nyt puhunut jo tuossa aika pitkään ja tuossa toi Hannu Taanila jo odottaa jo vuoroaan, mutta voin vielä niin kuin, eli Marxia mun mielestä tarvitaan tosiaan sen takia, että tämä nykyinen taloustilanne ja yhteiskunnallinen tilanne on sellainen, että se tarvitsee ankaraa arvostelua ja tarvitaan myös poliittista muutosta tietystä, että sellainen poliittinen liike, joka pystyy kasvattamaan itseään ja pitämään yllä omaa radikaalisuuttaan, niin sellaisen tarve on huutava. Kiitos. Kiitoksia. Ja Hannu Taanilalla on tässä kirjassa kaksikin artikkelia. Toisessa hän tarkastelee Marxin ensimmäistä ja toista tulemista ja työväenliikkeen olemista. Ja työväenliikkeen ristiriitaista tai moninaista erilaista suhtautumista Marxiin tai Marxin käyttämistä erilaisiin tarkoituksiin. Ja toinen artikkeli sitten alkaa vähän ehkä yllättävämmällä tavalla, eli Maskun, Hemmingin ja Marxin unelmien vertailulla ja päätyy sitten siitä eteenpäin. Mutta Hannu, ole hyvä. Korkeiset toverit, jos minä sanon, että Johann Sebastian Bach, niin tässäkään salissa ei ole yhtään sellaista sielua, jolla olisi heti varmat käsitykset siitä, mikä Johann Sebastian Bach on. Ja Bachin osaksi on tullut massiivinen pahoinpitely. Siitä on tehty hurskaus Tuomas Kanttori ilman, että ne, jotka sanovat sitä hurskaaksi Tuomas Kanttori, tietävät, mikä oli Tuomas Kanttorin virka. Se oli Leipzigin kaupungin virka. Kirkon kanssa se ei ollut mitään tekemistä, esimerkiksi. Ynnä muuta. Ja
Nämä tämmöiset luulot ja käsitykset, jotka jokaisella ihmisellä on Johann Sebastian Bachista, ne ovat syntyneet historian myötä. Yksi kaikkein hirvittävimpiä Bachia koskevia määritelmiä on se, että hän on viides evankelista, mikä tarkoittaa siis, joka on tietysti, tarkoittaa tietysti niin kuin Genetseretin demokraattisen kalastusosuuskunnan häpäisemistä. Että siis, ja toisaalta myös Bachin aliarvoimista. Hän oli huomattava saksalainen jenkkäseläkeen, kun Kari Rydman sanoi joskus 75 vuotta sitten. No nyt ainoa, nyt on olennaista näille ihmisille, joilla on tiukkoja käsityksiä siitä, mitä Johann Sebastian Bach oli. Ominaista se, että ne eivät tunne Johann Sebastian Bachin historiaa, eivätkä tunne hänen musiikkiaan. Se eivät uskalla kuunnella sitä esimerkiksi. Ja täsmälleen samalla tavalla sama on Karl Marxin osa. Kaikilla maailma on täynnä sellaisia ihmisiä, joilla on varmoja käsityksiä ja tietoja siitä, mitä Marx oli. Ja on aika hupaisaa se, että Bachin ja Marxin kohtalot ovat jotenkin hyvin analogiset, kun Nathan Söderblom, joka oli Uppsalan piispa ja sitten Ruotsin arkkipiispa 1930-luvun alussa, sanoi, että Bach on viides evankelista, joka on sitten levinnyt ympäri ämpäri, niin täsmälleen samalla tavalla NKP julisti Karl Marxista viidennen evankelistan. Ja nämä saatanan kristityt ja tämä helvetin NKP, ne on tehnyt aivan saman likaisen kammottavan työn, jonka alla ihmiskunta voihkii. Meidän pitää päästä sieltä pois. No nyt jos me ajattelemme, otetaan Karl Marx, niin mehän olemme ne ihmiset, joilla on Karl Marx nimeltä tunnettuna, niin mehän olemme tekemisissä. Ensinnäkin me olemme tekemisissä kaiken sen kanssa, mitä Marxista sanotaan. Eli Kauppalehti, Talouselämä, kaiken maailman siis taloustieteilijät ja muut tämmöiset näin, jotka puhuvat niistä marxilaisista. Toiseksi me olemme tekemisissä sen kanssa, mitä Marxin nimissä lausutaan. Vaikka niitä on nykyään aika vähän, niitä marxilaisia. Mutta kolmanneksi me olemme tekemisissä, me elämme, me asumme siinä, mistä Marx sanoo, eli kapitalismissa. Kun kysymys kuuluu nyt, että minkä takia Marx on ajankohtainen tai miksi Marxia pitää nyt lukea, niin seuraavat neljä syytä ovat siis ilmeiset. Ensimmäinen seikka on se, että Marxia pitää lukea sen takia, että me tiedämme, mitä Marx sanoo. Tämä on tautologia. Aivan samalla tavalla, jos me haluamme tietää, mitä Jari Sarasvuo ajattelee. Meidän pitää katsoa, mitä Jari Sarasvuo on kirjoittanut. Jos me haluamme tietää, mitä Alexander Stubb ajattelee, meidän täytyy katsoa hänen kaikki twiittinsä. Eli mitä hän, ei se sen kummempaa ole. Et jos me haluamme tietää, mitä Marx sanoo, niin perkele siitä vain ja mieluummin saksaksi. Joka on ainoa sivistyksen äidinkieli tietysti tässä kammottavassa maailmassa. No tämä on tautologia. No sitten, minkä takia Marxia pitää lukea? Tämä kannattaa lukea. Sen takia, että me voisimme analysoida kaikkea sitä, mitä Marxista sanotaan. Kun Marx on partakalle ja kaikkea niin kuin vallankumousta ja kapinaa ja kaikkea väkivaltaa ynnä muuta tai semmoista ja tämmöistä sosialismia, niin kun me osaamme Marxin, me pystymme analysoimaan niitä lauseita, joita Marxista sanotaan. Ja ne, jotka nyt enemmän tässä hegemoniatilanteessa Marxista lausuvat, ovat niitä, jotka itse eivät ole niin sanottuja marxilaisia. Kannattaa muistaa se, että marxilaiset, sikäli kuin sellaisia jossakin on, niin he ilmaisevat itsensä siis positiivisin termein. Että mehän tiedämme, että niin sanottuja taloustieteilijöitä on marxilaisia ja ei-marxilaisia. Tämä enää ei merkitse, että se on negatiivinen identiteetti ja negatiivinen termi. No yhtä kaikki, jos me osaamme Marxia, niin me pystymme näkemään niiden lauseiden läpi, joita Marxista sanotaan. Kolmanneksi Marxia pitää lukea sen takia, että me ymmärrämme kaikenlaisia marxilaisuuksia myös, joita on niin helvetin paljon. Marxilaisuudethan ovat... Mitä on siis niistä voitollisin ja suurin on tietysti niin sanottu marxismi-leninismi, joka nyt on mennyt isiinsä tyköön luultavasti.
mutta niitä on muitakin marxilaisuuksia ja me ymmärrämme niiden arvon ja niiden merkityksiä, niiden sisällön, vain jos me itse olemme lukeneet Marxia. Neljänneksi Marxin pääomaa pitää lukea, jotta me ymmärtäisimme kapitalismia, sitä missä me nyt elämme. Olen samaa mieltä kuin Miika äsken, että Marx, kun me luemme Marxia, me saamme käsitteitä, me saamme ajatusvälineitä, työkaluja. Mutta niiden käsitteiden käyttäminen on meidän oma, se on meidän oma virkamme. Meidän pitää itse ajatella. Ja meidän pitää ajatella sitä konkreettista maailmaa, missä me nyt elämme, jolle ei suinkaan ole ominaista mikään kapitalismin kriisi. Kapitalismi ei milloinkaan voinut niin hyvin kuin nyt. Ne voivat aivan helvetin hyvin. Ja sen ymmärtäminen ja kaiken sen, mitä meille tapahtuu, sen ymmärtämisessä Marxin käsitteet, muutamat analyysin käsitteet ovat tärkeitä. Ei Marx kirjoita tämän päivän kapitalismista, vaan hän kirjoittaa yleisesti kapitalismista siitä, mitä se yleensä on. Kun me osaamme Marxiamme, niin me ymmärrämme, esimerkiksi meidän kannattaa lukea, ymmärrämme, mitä on Maastrichtin sopimus esimerkiksi, joka on fundamentalistisen kapitalismin toimeenpanomääräys. Mutta eivät ne, jotka sen ovat kirjoittaneet, ymmärrä sitä, eivätkä ne, jotka sitä soveltavat, ymmärrä sitä. Jos me osaamme Marxin, me ymmärrämme, mitä sisältää tämä Suomen nykyisen 4S-hallituksen hallitusohjelma. Muistakaa, se on 4S eikä 3S, koska Suomen valtionjohtaja on Wolfgang Schäuble. Se on Schäuble, Sipilä, Soinistu, se on 4S-hallitus. Jos meillä on ne käsitteet, joita me saamme Marxilta ja käytettävissä, ja me katsomme sitä hallitusohjelmaa, me ymmärrämme, miten se on semmoisen kaikkein latteimman vulgaarikapitalismin, semmoisen merikonomikapitalismin toimeenpano ohjelma. Mutta ei Juha Sipilän porukka ole kirjoittanut sitä sen takia, että ne on lukeneet Marxista tehdäänpä tämmöistä näin. Että ne tekevät sen ne tietämättänsä. Ne tulevat tehneeksi sen itse, mutta sen asian tajuaminen on meidän tehtävämme. Ja siitä tajuamisesta seuraa sitten se, mitä Miika tietysti peräsi, että toimintaa. Olen jyrkästi sitä mieltä, että Marxia pitää lukea. Mutta se ei ole mikään oikotie onneen. Siitä alkaa vasta sitten oikein työn ja ajattelemisen helvetti hyvin suloinen. Kiitos Hannulle ja kaikille kolmelle. Inspiroivat avaukset. Ainakin ajatuksia on nyt heitetty esille. Tuosta takaa taululta näkyy, että kirjassa on siis parikymmentä kirjoittajaa, osa tarkastelee puheenvuoroissaan nimenomaisesti Marxin pääoman syntyä ja siihen liittyviä probleemia ja tulkintoja. Osa tarkastelee sitten Marxin avulla tätä nykyistä kapitalismia, Suomea ja maailmaa. Ja nyt puheenvuoro olisi sitten teillä. Kysymyksiä, kommentteja, ajatuksia. Olkaa hyvä. Ole hyvä. Ja siellä on, teillä on näitä mikrofoneja, niin toivon, että käytätte niitä nyt. Päästään alkuun, niin ensinnäkin tosiaan kiitos kirjasta, joka oli varsin miellyttävä lukemiskokemus monien marxilaisten brosyyrienkin jälkeen. Mutta palaisin tuohon, tai aloittaisin oikeastaan tuosta Taanilan väitteestä, että me elämme nyt sitä kapitalismia, jota Marx kuvasi. No tavallaan näin on, mutta toisaalta myöskin tavallaan ei. Tietysti kapitalismi sellaisena, kun se Marx
Marxin aikana oli, jota nimenomaan Marx tutki, on nyt tänä päivänä hyvin paljon erilainen. Jos sanotaan, että Marxin aikana tapahtui koneteollinen vallankumous, tuotantoteknologia muuttui perusteellisesti, omistussuhteessa tapahtui vallankumous, feodaaliset omistussuhteet vaihtuivat kapitalistiseen ja yksityisomistus tuli määrääväksi. Sen lisäksi oli sitten vielä tietynlainen evoluutiovallankumous, darwinismi, joka toi ihmiselle aivan uudenlaisen näkymän oman ja koko luonnontieteen olemukseen. Tänä päivänä me edetään aikakautta minun mielestä, jossa tämä koneteollisen aikakauden tilalle on tullut uusi teollinen vallankumous tai tuotantotekninen vallankumous, digitalisointi, robotisointi ja lisäksi tulee myöskin tietynlainen omistuksen vallankumous. Jos kapitalismin alkuvaiheessa kuvasi nämä tehtaan patruunat, jokainen työläinen tiesi, kuka on sen tehtaan omistaja. Tänä päivänä me emme tiedä, kenen omistamassa laitoksessa isät ja äidit ja veljet ja siskot tai minä olen työskennellyt. Omistus on häivytetty tämän ensin osakeomistuksen ja persoonattomien osakeyhtiöiden muotoon. Ja nyt sitten vielä tämä hyvä, oliko se nyt 4. S-hallitus on vielä muuttamassa tätä hallintarekisterilakia, jolla sekin vähän osakkeiden omistuksesta, joka tähän mennessä on saatu verottajan tietoa, niin päästään häivyttämään. Ja lisäksi on tapahtumassa aivan perusteellinen ja hyvin paljon uusia omalla biotekninen vallankumous. Jos aikaisemmin puhuttiin, että elintarvikkeet loppuu, niin nyt kerrotaan, että eihän tämä mitään. Nämä 3D-laitteillahan voidaan tehdä yhtäkkiä hampurilaisia ja keinolihaa ja niin poispäin. Siis ollaan siinäkin uudessa tilanteessa. Ja sitten on vielä tämä globalisaatio, joka on sitten. Siis tässä mielessä ollaan todella hyvin monimutkaisessa uudessa tilanteessa, mutta olen täsmälleen samaa mieltä Tanilan kanssa siitä, että näiden uusien ilmiöiden selvittämisenä itselleen on varmasti apua siitä, että tutkimme, miten Marx tutki sitä oman aikansa kapitalismia, minkälaisia tendenssejä se oli sieltä näkevinään ja näki ja ei ennustanut, vaan osoitti, että siellä on nämä tietyt tendenssit olevat. Nyt ollaan siinä tilanteessa, että täytyisi nyt löytyä niitä uusia Marxia tai heidän oppilaitaan tai mitä hän nyt olisikaan, jotka kehittäisivät eteenpäin tätä. Kiitos. Joo, kiitoksia. Mä ehkä ehdottaisin niin, että Hannun lisäksi tähän vastaisi myös lyhyesti Leena, jonka artikkeli kulkee myöskin sitten näihin samoihin. Sä voit aloittaa, jos haluat. Niin, mä haluaisin huomioida, että siis, et, toki näin on ja samaa mieltä. Mä sitä mietin, että yhtä lailla 1800-luvulla, jos ajatellaan sitä aikaa, niin oli persoonattomia omistusketjuja. Ja ajatellaan, Iso-Britannia oli kolonialistinen valtio, jolla oli paljon tuotantoa, kaukana oli erilaisia kauppakomppanioita, tuotantoketjuja, orjakauppaa ja muuta, ja se oli globaalia sekin kapitalismi monessa mielessä. Yhtä lailla digitalisaatio, robotisointi, kaikki nämä tarvitsee raaka-aineita, me tiedetään ihan samanlaisia prosesseja, että eihän nekään, se ei ole niin kuin immateriaalista sekään, vaikka me kuinka ajatellaan joku digitalisaatio, mutta sehän vaatii raaka-aineiden riistoa. ja, ja,
että mä en tiedä, että minkälaista eroa se tuottaa, että se omistussuhteiden epäpersoonallisuus tai siis häivyttäminen tai monimutkaistuminen. Varmasti siinä on asteeroja, mutta luulen, että oli paljon monimutkaisia omistussuhteita aivan tässä kolonialismiin ja imperialismiin perustuvissa teollisuuskapitalismissa Iso-Britanniassa tämmöisenä niin kuin huomiona. Ja omistussuhteet silloinkin häivytettiin. Joo, kiitos. Hannu, ole hyvä. Kun aivan Björk-Pekka sanoi, että niin sanoi, mitä sanoi jo, niin ilman muuta on näin, mutta enhän mä väittänytkään, että kapitalismi, eikä meistä kukaan väitä, että kapitalismi olisi, että se olisi muuttumaton. Marx kirjoitti ihan muussa yhteiskunnassa kuin nykyisessä, mutta jos me ajattelemme, kun sanon, että ne käsitteet ja niiden käsitteiden väliset relaatiot, eli se systeemi, jonka hän esitti, joka on sanan hyvässä mielessä abstrakti, se on ajatuksen tulos, se on analyysin tulos. Se on sillä tavalla lyhyellä aikavälillä ylihistoriallinen, että ne käsitteet ovat olemassa ajatusvälineitä ja meidän kannattaa soveltaa niitä tähän konkreettiseen tilanteeseen, joka on välittömästi meille olemassa. Siitähän on kysymys. Jos me ajattelemme vaikka fysiikan teorian historiaa, niin aivan samalla tavalla, jos Galilei kehitti ne niin sanotut luonnonlait, niin ne ovat ihan vähän käypää kamaa vielä tänäkin päivänä. Ei siinä mitään hemminkiä ole. No nyt Marxin tämän tärkeimmän teoksen nimi on Das Kapital. Ja se pääoma tarkoittaa sitä, mitä se on ekstra luonnollista, siis se on luonnon jälkeen tulevaa, siis eli sitä, mitä ihminen on tehnyt, koska eliöt eivät tee pääomaa, eikä siellä ole mitään pääomasuhteita. Elollinen luonto on aina stabiilissa tilassa, dynaamisessa, mutta stabiilissa tilassa. Ihminen pystyy tekemään sellaista, mitä aikaisemmin ei ole ollut, ja se ilmenee pääomana. Ja nyt pääoma on aina olemassa, missä ihmisiä on olemassa, tulee aina olemaan. No nyt Marxin pointsi on se, että kapitalismi on sellainen yhteiskuntamuoto, jossa tämä pääoma lisää arvoansa. Se on kaikkea määräävä prosessi. No me näemme sen tällä hetkellä. Jos meillä on olemassa sellainen konkreettinen asia, esimerkiksi kun tehdään kaikki ikäännyt, eikö niin? Mehän ikääntymisen asiantuntijat olemme huolissamme siitä, kun te ikäännytte niin perkeleesti. Niin meidän pitää ruveta miettiä, mitä me teemme teidän ikääntymisellenne. No me voimme hoitaa asiat niin, että se tapahtuu oikeudenmukaisesti, että käytetään semmoisia kategorioita kuin oikeudenmukaisuus, demokratia tai ennen muuta oikeudenmukaisuus. Tai sitten me voimme ajatella näin, että se pitää hoitaa niin, että se on hyvää bisnestä. Ja nyt me olemme siinä hirvittävässä tilanteessa, että se, mikä on aikaisemmin ollut hyvä, siis yhteiskunta, objektiivista sosiaalipolitiikkaa, se saatetaan kapitalistisen pääomasuhteen alaiseksi. Fitzerin Suomen johtaja sanoi kaupallisessa toissa viime vuoden elokuussa, että nyt kun sääntelyä puretaan, mikä sääntelyn purkaminen tarkoittaa, se on nimi siis siihen, että kapitalistisen pääomaisuuden leviää kuin kuppa töölöön, niin nyt on mahdollisuus sitä, että kannattamaton terveyden- ja sairaudenhoitojärjestelmä voidaan muuttaa rahantekokoneeksi. No, jos me otamme tämän semmoisena, joo, ne perkele, ne muuttaa sen rahantekokoneeksi, mutta meidän pitää miettiä, Marxin antaa meille käsitteitä ymmärtämään, mikä on se yleinen, jonka yksittäinen konkreettinen ilmimuoto, siis tämä sairaudenhoidon muuttaminen kapitalistien rahantekokoneeksi on. Se on hyvä. Sano niin kuin Paavo Lipponen, joka on Skaala suuren kuuluisin perillinen Suomessa, että so what? What? Okei. Okei, ja sitten kommentteja, kysymyksiä lisää. Ole hyvä.
ainakin ollut satunnettuinen. Mä olin monen päivällä tai puolen päivän aikaan seuraamassa toista keskustelua, jossa nähtiin Suomen hallituksen toimet niin kuin kansainvälisessä ja eurooppalaisessa kontekstissa tämmöisenä jatkumana. Ja kun Miiko Kabata sanoi, että Euroopassa vallitsee tämmöinen taantumuksen hetki, niin siinä keskustelussa oli aivan niin kuin sama henki, että johon aikaisemmin niin kuin, eurooppalaista ammattiyhdistysliikettä on lyöty niin kuin thatcherismillä ja muilla kiristyksillä. Niin Miiko Kabata sanoi myöskin, että olisi niin kuin, tosiaankin ammennettavissa niin kuin Marxin teorioista tätä nykytilanteen arviointia ja sieltä tulisi niin kuin eväitä tähän muutostoimintaan. Niin haluaisitko vielä jotenkin niin kuin konkretisoida sitä, koska nyt kyllä olisi kaikki hyvät neuvot tarpeen. Hyvä. Ennen kuin vastaatte, niin jos otetaan lisää näkökohtia. Arja Alho, ole hyvä. No, mä en nyt rupea askaroimaan tässä sitä mikrofonin kanssa, mutta voi ei. No, mutta siis kun vasemmistolaisuudeksi yleensä niin kun mainitaan juuri tämä, että olemme tuotantovälineiden yhteiskunnallisen omistuksen kannalla. Ja sitten kuitenkin jos miettii Marxia ja sitä, että miten niin yhteiskunta, kansallisvaltio, valtio tai ympäristö globaalit yhteisöt, tai tämmöiset valtiolliset liittymät, niin ovat niissä paljon ristiriitoja, niin nyt kun en ole lukenut vielä valitettavaksi Marxin pääoman ajankohtaisuuden kaikkia artikkeleita, niin mikä teidän mielestäni olisi nyt Marxin anti tavallaan tähän kansallisvaltio, valtio, kansainvälisyys keskusteluun ja sitä kautta sitten siihen, että onko valtio sitten kuitenkin jotain muuta kuin yhteiskunta tai onko yhteiskunta enemmän kuin valtio. Vähän sekavaa, mutta toivottavasti mielenkiintoista. Otetaan vielä sieltä kolmas ja katsotaan sitten eteenpäin. Sodan jälkeinen kausi, jota olen koko ajan elänyt, niin oli sellainen, että pääoman merkitys oli hieman vähäisempi. Tosin Suomi oli pääoman köyhä maa ja tietyllä tavalla Suomi kärsi siitä, mutta aivan selvästi niin pääoman valta oli pienempi. Se tietysti johtui monesta syystä. Yksi syy oli tämä Neuvostoliitto, joka oli tällainen erilainen valtio, jota niin kuin länsimaailman kapitalistit pelkästään olivat valmiit maksamaan korkeita veroja. Ja nyt sitten ollaan siirrytty uuteen vaiheeseen, jossa se Neuvostoliitto on hävinnyt, joka on tällä hetkellä kaikkein pahin melkein tällainen eliitin ja poliittisen vallan yhteenliittymä. Se ei mitenkään enää tätä näkökohtaa auta tätä kapitalismin vallan kasvua, vaan päinvastoin on nyt käynyt niin, että Euroopassa melkein kaikissa maissa on vakaa porvarillinen enemmistö, ja se porvarillinen enemmistö tietysti tekee pääosin sellaista kohtalaisen normaalia politiikkaa, mutta silloin kun on pääoman edusta kyse, niin se loppaus on varsin voimakasta ja silloin syntyy sellaista painostusta, jossa niin kuin pääoma voittaa. Ja nythän tämä näkyy täällä Suomessa, että 90-luvun aikana pääomatulot verrattuna työtuloihin alkoi voimakkaasti kasvaa. Ihan valtava nopea ilmiö. Onko tämä jotenkin ollut tässä kirjassa esillä? Kiitos. Ja meidän aikataulu on semmoinen, että otetaan vielä se yksi puheenvuoro, joka tässä on selvästi mun silmiini osunut, ja sen jälkeen taitaa käydä niin, että otetaan kierros tällä puolella, koska meidän pitää puolelta lopettaa. Ole hyvä. Kuuluuko se? Joo, mä oon Marjotta Laiho, ja tässä kun Linnan puhutaan tästä pehellysrakenteesta, niin mulla heti tuli mieleen, että
ei se ole mikään poliittinen järjestelmä, meidän päätösrakenne, vaan se on maapallon biosfääri. Täällä, missä me eletään muun eliökunnan osana. Ja se on käsittämätöntä, että maailmanjohtajat ei vieläkään tajua sitä, että me todella ollaan tuhoamassa omaa kotiplaneettaamme. Marxhan näki tästä jotakin, mutta ei voinut tietenkään kuvitella ihmisten 100 vuoden aikana käyttäytyä niin järjettömästi kuin me olemme tehneet. Niin mitä olisi se, mitä nyt pitäisi tehdä? Kun joku sanoi, että pitäisi saada tämmöinen poliittinen liike, joka olisi ihmiset mukaansa nyt vaikuttamaan, niin nyt olisi todella punavihreän kuplan aika pullistua niin, että se imis sisäänsä kaiken päätäntävallan, että siinä otettaisiin huomioon nämä meidän ekologiset reunaehdot, joita ilman ei mikään talousjärjestelmä pelaa. Niin. Tästä Marxista mä oon ajatellut, että se on hienoa, että vihdoinkin Marx ja marxilaisuus on arkipäiväistymässä ihan yhdeksi normaaliksi tieteelliseksi näkemykseksi kaikkien muiden joukossa. Ja se on todella tervetullutta. Mutta mä kuuntelin täällä vähän aikaa sitten kertomusta siitä, kuinka vielä 60-luvun lopulla tuli ilmi tämmöisiä mustia listoja Kokkolan tehtailla, että kommunistit oli kortistoitu, että he ovat epäilyttäviä. Niin tässä nykyään ollaan niin kuin niitä, jotka haluaisi tätä kestävyyttä otettavaksi ensimmäiseksi näkökohdaksi kaikessa. Kato, nyt ei kortistoitavia. Niin, mutta kortistointi tapahtuu tuolla NSA ja muun telkakkoissa ihan automaattisesti nykyään. Että tavallaan siinäkin tämmöinen viherpiteellys on suljettu pois samalla tavalla kuin kommunismi pitkin viime vuosisataa muualla kuin kommunistisissa maissa. Niin nyt pitää saada joka asian se, että se vanha paasi pitää jantumus, että tosiasiain tunnustaminen on kaiken viisauden alku. Että ei missään päätöksenteossa pitäisi kiistää sellaista, mikä on tieteellisesti tosiasiaksi todistettu. Hyvä, kiitoksia. Kukas haluaa aloittaa? Ja todellakin meidän aikataulu on semmoinen, että nyt nämä puheenvuorot on sitten teidän viimeiset. Ja ehkä Miika aloittaa, ole hyvä. Joo, tosiaan mä puhuin siitä, että tämä nykyinen euroalue ja sen poliittinen johtoklikki, Euroopan komissio, Euroopan keskuspankki ja muut, niin muodostaa tällaisen taantumakultin. Että eurooppalaiset on naureskellut jollekin alkuasukkaille tuolla, jotka on pitäneet tällaisia konttisäiliöitä jonkunlaisena jumalallisena näkyynä. Mutta ei tämä eurooppalainen ajattelu tällä hetkellä taloudellisesti sen kummempaan. Täällä on Euroopassa taantumakultti vallalla ja sen takia, vaikka on totta, niin kuin Hannu tuossa äsken sanoi, että kapitalistit voivat hyvin, että 1%, tämä niin sanottu 1% on todella lisännyt tulojaan tämän laman aikana Euroopassa ja Yhdysvalloissa ja muualla niin kuin kapitalistisissa länsimaissa, kun muiden yhteiskuntaryhmien tulot on jääneet paikalleen tai laskeneet. Sitten oli tämä kysymys tästä poliittisesta liikkeestä, niin se on tietysti tuhannen taalan kysymys. Että tärkeintä nyt Suomen olosuhteissa on tietysti, että miettiä keinoja, että millä tavalla tämä nykyinen hallitus saadaan kaadettua. Mitä sä haluat sijaa? Vaikka uudet vaalit, mutta ensi alkuun. Mutta sellainen laajempi poliittinen, tällainen filosofinen kysymys on tietysti, että mikä sellainen poliittinen liike on, joka käynnistää tällaisen yhteiskunnallisen prosessin, joka
kasvattaa itseään ja uusintaa itseään. Eli poliittisen liikkeen pitäisi ajatella laajemmin, poliittista liikettä pitäisi ajatella laajemmin kuin tällaisena niin kuin kapean päämäärän rationaalisena liikkeenä, jolla on rajalliset resurssit käytettävissään ja pieniä tavoitteita, joita se sitten yrittää tässä poliittisessa pelissä hallituksessa viedä läpi, vaan pitäisi olla sellainen poliittinen politiikkakäsitys, jossa politiikka nähdään tällaisena pitkän aikavälin prosessina, jossa tärkeintä on myös sen liikkeen uusintaminen ja sen voimavarojen kasvattaminen. Rosa Luxemburgilla oli esimerkiksi tästä aika hyviä analyysejä. Mä annan nyt Hannulle. Joo, Leena voi lopettaa sitten jo. Aivan lyhyen näistä ekologista luonnosta. Ei mitään, ei hätää ole tämän näköinen. Huustaislaatissa viime viikolla Fortumin uusi toimitusjohtaja, jonka sain tänään nimeä, en muista, lausui, että kaikki ilmastonmuutoksen luonnon asiat voidaan ratkaista, kunhan se on hyvä bisnes. Että siitä vaan luottakaamme kapitalismin pääoman armoon. Sitten mitä tulee maailman menoon ja sen muuttumiseen, niin kannattaa muistaa, Engelsillä on huikaiseva termi ja huikaiseva visio. Se on visio eikä visio, koska se on neljännen konjugaatioverbi. Hän puhuu siitä, että tuotantovälineet pitäisi vapauttaa, nimittäin ihmisille. Tuotantovälineet pitää vapauttaa. Pointsihan on se, että niin kuin Miikakin antoi ymmärtää, että ei milloinkaan ole aikaisemmin ollut niin paljon mahdollista kuin nyt on tuottaa jokaiselle ihmiselle ihmisen arvoinen elämä, mutta milloinkaan aikaisemmin se ei ole ollut ideologisesti niin mahdotonta kuin se on nyt. Ja sen konkreettisen mahdottomuuden nimi, ideologisen mahdottomuuden nimi, on kapitalismi. Vielä sanon, että kun säännösen sitä, että Marx antaa meille käsitteitä, niin meillä pitäisi olla kapitalismin käsite. Kapitalismi voi helvetin hyvin niin kauan, kun me emme käsite, että se on olemassa. Ja se, että kapitalismia ei ole olemassa käsitettynä, siitä on loistava dokumentti tässä salissa kello 17.45 alkava keskustelutilaisuus. Jossa ei ole kapitalismia eikä kapitalismin käsitettä. Yleistä marmatusta vaan jostain vasemmistolaisuudesta. Niin, kaukonäkö on ainakin vahva. Eikun kaukonäkö on erittäin tärkeä. Leena on hyvä. Ihan nopeasti, siis yhteiskunta, onko yhteiskunta sama kuin valtio? Toivoisin, että ei. Että mä näkisin, että valtio on pitkälti, jos me ajatellaan ihan niin kuin sosiologisesti niin kuin instituutioita ja näin, ja se, mitä niin kuin Marx ehkä antaa, se antaa meille yhden kysymyksen, tärkeän kysymyksen, että kuka hyötyy ja kuka kerää voitot? Mikä niin kuin, että jotenkin se kansalaisyhteiskunta, mä toivoisin, että poliittinen liike, joka esittäisi näitä kysymyksiä ja miettisi vastauksia, myös vaihtoehtoisia vastauksia, jolla me voitaisiin tulla niin kuin yhteen kansalaisyhteiskuntana ja niin kuin vastavoimana myös tälle kapitalismille. Ihan nopeasti tuohon päällysrakenne olen kysymykseen ja tähän maapallon biosfääriasiaa, niin olen se on niin kuin monimutkainen ja olen niin kuin samaa mieltä, että tokikin me ei ehkä voida kuitenkaan jättää sitä kapitalismin ja näiden ratkaistavaksi, että niin kauan kuin ympäristöystävällisistä tuotteista saadaan lisää voittoa ja näin, niin totta kai siihen tarvitaan valtiota ja sen ohjausta ja vastavoimia. Joo. Kiitos. Me pitää lopettaa tähän. Joo, aihetta riittää ja toivottavasti toisessa yhteydessä voidaan jatkaa, mutta yhteen kysymykseen vielä ehkä vastaus tästä, missä määrin kirjan artikkeleissa tarkastellaan erityisesti tätä työn ja pääoman välisen tulonjaon kehitystä tai miksei muutakin, niin
Niin siellä tietysti useampikin kirjoittaja asiaa sivuaa, mutta erityisesti Harri Melin, Tampereen yliopiston sosiologian professori, ja sitten Jan Otto Andersson Åbo Akademiin suunnasta, niin suoranaisesti artikkeleissaan tarkastelevat tätä kysymystä. Kirjoja saa tuosta vierestä 20 eurolla, jos on käteistä, ja kortilla tuolta Työväenliikkeen kirjaston siitä eteen saulasta siellä olevalta myyntipöydältä. Sieltä löytyy myöskin Marxin pääomaa, jonka ensimmäinen ja toinen osa ovat samanlaiset kuin 70-luvun, 80-luvun vaihteessa julkaistiin. Kolmannen osan suomennos on silloinkin sen suomentaneen Antero Tiusasen toimesta ja kanssa korjattu ja parannettu versio. Se on noin 200 muutosta tehty siihen, että sitä on siellä myynnissä. Ja mitä sitten, puhutaanko tässä salissa kapitalismista varttitunnin kuluttua tai ei, niin se kannattaa tulla kuuntelemaan. Ainakin täällä vasemmiston tilasta ja tulevaisuudesta puhutaan, ja epäilenpä, että siihen saattaa tämä kapitalismi jotenkin liittyä, mutta sen me kuulemme kohta. Kiitos kaikille ja mielenkiintoista jatkoa tapahtumaan. Hyvä yleisö, tosiaan varttitunnin kuluttua jatketaan. Tuolla on Into Kustannuksen kirjamyyntiä vielä aulassa, ja tuo kahvio on tämän varttitunnin enää auki. Jos haluat juoda kahvia tässä välillä, niin käytääpä ostamassa. Sitten se suljetaan, mutta varttitunnin kuluttua sitten vasemmiston liikkeelle. Stadin työväen kirjasto. Oikein hyvää Stadin työväen kirjaston päiviä. Tosi hienoa antaa teille täältä eduskunnasta tervehdyksiä. Eduskunnassa tapahtuu paljon asioita, tapahtuu joitakin hyviä, mutta tapahtuu myös paljon sellaista, mikä huolestuttaa itseäni tällä hetkellä erityisen paljon sivistysvaliokunnan jäsenenä. Meille kaikille on varmasti hyvin tuttua tämänhetkinen tilanne, jossa leikataan aika rajulla kädellä koulutuksesta, mutta saman aikaan leikataan myös hyvin rajulla kädellä sivistyksestä, osaamisesta ja sitä kautta Suomen tulevaisuudesta. On todella hienoa, että te keskustelette tänään tästä aiheesta ja ennen kaikkea siitä näkökulmasta, mitä työväenkirjastoilla on merkitystä yhteiskunnallisessa keskustelussa. Mä luulen, että tällä hetkellä maailma menee aika kovaa. Maailma menee kovaa siihen suuntaan, että me ei pysähdytä kauhean usein miettimään, että mikä on oikein, mikä on väärin, mikä on oikeudenmukaista ja mikä on sellaista tasa-arvoajattelua, mitä yhteiskunta tässä ajassa ja nyt tarvitsee. Kirjallisuus on suuri osa juuri tätä keskustelua. Kirjojen kautta, kirjallisuuden kautta me pystytään käydä tämän tyyppistä keskustelua. Ja sen vuoksi on tärkeää, että meillä on instituutio, meillä on paikka, meillä on kirjasto, johon ihmiset voivat tulla, jossa he pystyvät jakamaan keskenään ajatuksia, mutta ennen kaikkea ottamaan sieltä juuri sellaisia kirjoja ja niiden kautta myös luoda sitä omaa maailmansa ja ennen kaikkea sitä parempaa ja oikeudenmukaisempaa maailmaa. Mä monesti on verrannut kirjastojen roolia ja merkitystä myös oman taustani kautta. Mä muistan oikein hyvin, tästä on tietenkin useita vuosia, mutta mun lähtömaassa Afganistanissa, kun talibanit tulivat valtaan, niin heidän ensimmäinen tarkoituksensa oli polttaa kirjoja. Ja polttaa sellaisia kirjoja, jotka ovat yhteiskunnallisesti tärkeitä, ja heidän näkökulmastaan sellaisia kirjoja, jotka kritisoivat asioita. Kysehän ei ollut kritiikistä, vaan siitä, että yhteiskuntaa halutaan rakentaa ja kirjallisuus on tärkeä osa sitä. Mutta mä muistan olleeni hyvin pieni tyttö ja seurasin aika kaukaa, kuinka kirjoja poltetaan eri puolilla Afganistania ja eri puolilla kaupunkia.
tämä ehkä sellaisena esimerkkinä, että myöskään Suomessa asioita ei voi pitää itsestäänselvyytenä. Meidän maailma on toki hyvin erilainen kuin maan, jossa kirjoja poltetaan. Mutta toisaalta mä toivon, että me ei tuhota meidän omaa sivistystä. Ei polttamalla, mutta tekemällä tämmöisiä pieniä askeleita, ottamalla askel kerrallaan sellaisen suuntaan, joka ennen pitkään on kohtalokasta myös meidän omalle sivistykselle. Näillä terveisillä toivon teille oikein hyviä päiviä ja toivon, että Suomen sivistyksen taso on tulevaisuudessa yhtä korkea kuin mitä se on tähänkin asti ollut, koska ennen kaikkea meidän lapset ja lapsenlapset ansaitsevat ja tarvitsevat sitä paremman maailman puolesta. Oikein paljon kiitoksia. Tämä 120 000 kirjaa, tämä kirjastohan on Sörnäisissä ja osoite on Sörnäisten rantatie 25. Ja tämä on Hakaniemeltä, ihan tarkkaan ottaa 1,2 kilometriä Hakaniemen torilta on tänne matka. Ja tämä on energialaitosta vastapäätä. Monet helsinkiläiset tietää energialaitoksen, mutta suurin osa, niin kuin kerrotaan, että missä tämä on, niin sanotaan, että se on siinä Sörnäisten rantatiellä, kun siellä on semmoinen ABC-huoltoasema, niin se on toisella puolella tätä. Ja se on niin kuin sen maamerkin ihmiset on havainnut. Ja sitten, eli me ollaan täällä nyt, tässä on siis Työvälikin kirjasto ykköskerroksessa, kakkossa ja kolmessa, Työväen arkisto. Sitten nelosessa on Jats ja Pop-arkisto ja vitosessa ja kutosessa on Kansallinen audiovisuaalinen keskus, eli meikäläisen ikäiset muistaa elokuva-arkiston. Meidän käyttäjät on niin kuin 80% on opiskelijoita ja tutkijoita, ja vaan 20% on tavallisia ihmisiä. Sitten meillä on täällä kirjastossa niin on paljon tilaisuuksia. 2013 keväällä saatiin perustettua nämä Työväenkirjaston ystävät. Ja meillähän on tämä ystävät-järjestö, että meillä on jo yli 150 jäsentä. Ystävien tarkoituksena on tukea Työväenliikkeen kirjaston toimintaa, olla mukana järjestämässä tapahtumia, ylläpitää pikkudivaria, erityisesti silloin, kun Työväenliikkeen kirjastossa on muita tapahtumia ja sieltä löytyy kirjoja, joilla saattaa olla erityistä mielenkiintoa aina sen mukaan, kuka mistäkin on kiinnostunut. Ja tässä suhteessa järjestetty toiminta on tyypillistä vapaaehtoistoimintaa. Talkoot on hyvin suosittuja. Täällä on monta kymmentä ihmistä on ystävien talkoissa. Ja näiden lahjoitusten käsittelytalkoiden myötä, niin tuli sitten tämä idea, että kun tuli niin paljon kirjoja, joita ei voitu ottaa kirjaston kokoelmaan, että mitä me tehdään. Ja silloin keksittiin tämä, että tämä divari, punanurkka. Ja sitten ihanasti saatiinkin tuossa divari alattiin vuosi sitten. Me saatiin silloin pikkusen ennen viime vuoden aatosta jaloa tapahtumaan, niin saatiin toi tilaa. Eli tässä talossa vapautui tuommoinen erillinen 25 neliön tila, johon me ollaan nyt sitten tämä divari perustettu. Ja ystävät pitää sitä nyt auki, että se on nyt kahtena päivänä pari tuntia, mutta siinäkin on niin kuin sitten kun saadaan porukkaa, niin se on sitten kauemmin. Helsinki kaipasi suorastaan huusi tällaisia päiviä. Tampereellahan vastaavat päivät on, ja sitten tietysti Valkeakoskella on Työväen musiikkipäivät, ja eräänlaisena kokonaisuutena näiden molempien yhteyteen tai näiden molempien ideoiden seuraamiseksi syntyi tämä ajatus Työväen kirjallisuuspäivistä Helsingissä, ja aiomme vakaasti jatkaa niitä tulevinakin vuosina. Tämä on minusta aivan ihana. Ja nyt meillä on jo sitten, että kolmannet Stadin työväenkirjallisuuspäivät on 4. ja 5. päivä 11.2016, että saadaan tälle tämmöinen perinne.
kirjakokoelma on 120 000 kirjaa. Ja tuota, tämä 120 000 kirjaa, niin tuota, niistä semmoinen 80 000 kirjaa on siirtynyt Työväenarkistosta, eli SDP:n päätearkistosta ja Kansa-arkistosta, Vasemmistoliiton päätearkistosta tänne kirjastoon. Ne on deponoitu tänne kirjastoon. Ja sitten tämä Työväenliikkeen kirjasto on siksi niin kuin tärkeä paikka, kun tämä on Työväenliikkeen yhteinen laitos. Tämä ei ole sosiaalidemokraattien laitos, eikä tämä ole kommunistien laitos, vaan tämä on Työväenliikkeen yhteinen laitos. Täällä on mennyt hirveän hyvin, eli täällä kulttuuripuolella, niin täällä ei ole semmoisia kismoja, eli vaan kaikki on täällä tapahtumissa sulassa sovussa. 5.3.1987 on kirjasto avattu, eli tuleeko meillä nyt kohta, tulee 30 vuotta, että nyt on 28 vuotta on tämä kirjasto ollut. Ja mehän oltiin niin kuin aluksi tai itse asiassa 20, vähän yli 20 vuotta niin tuolla Helsingin Työväentalolla, kunnes kapitalismi voitti ja sinne Työväentalo on nyt hotellina. Eli että kaikki tämä Työväentalo, Helsingin Työväentalo, tämä uusi 50-luvun siipi, niin siitä tuli tämä Scandic-hotelli. Eli siellä katsottiin, että hotelli kannattaa enemmän kuin työväenjärjestöt, ja kaikki työväenjärjestöt sitten lensi. Työväenarkisto esimerkiksi täytti 100 vuotta just, niin se oli aika moista. 100 vuotta oli ollut työväenarkisto siellä Työväentalolla. No meille tämä oli onnekasta. Nyt meillä on semmoinen 900 neliöä täällä maan päällä. Siellä Hakaniemessä meillä oli alle 200 neliöä, ja kaikki oli sitten maan alla, niin kuin, että meidän varastotilat. Niin nyt se on aina sitten jotenkin, se kun me ollaan 5 vuotta nyt oltu täällä Sörnäisissä, niin mitenkä kirjasto on niin kuin, että ne ketkä on sitten tullut tänne kirjastoon, niin kaikki, että ai tää on niin kuin näin iso ja valtava laitos. Että. Ja sitten aluksi tosiaan niin oltiin niin kuin ei kuuluttu vielä Helsingin yliopiston kirjastoon, vaan oltiin niin kuin omassa leirissä. Ja kunnes sitten tajuttiin, että ei, että on ihan järjetöntä olla omassa leirissä, ja ruvettiin pyrkimään sitten Helsingin yliopistoyhtiöitä, ja päästiin sitten 2000-luvun alussa niin kuin tähän yhdeksi Helsingin yliopiston kirjaston kirjastoista. Ja silloin niin kuin kirjaston käyttö kymmenkertaistui. Ja myös siinä yhteydessä sitten mehän saadaan niin kuin, noin 90% niin valtion apua, siis suoraan opetusministeriöltä, ja sitten 10% on järjestöiltä, eli meidän jäsenyhteisöiltä. Ja ne on tietysti vasemmistopuolueet, ammattiyhdistysliike ja vasemmistolaiset kulttuurijärjestöt. Eli tällä on semmoinen 35 niin kuin jäsenyhteisöä, ei ole tietenkään niin kuin, yksityisiä jäseniä. Meillä on tämä 5 työntekijää. Nyt meillä on vähän semmoiset pelonsekäiset tunnelmat, koska valtionavut tulee suoraan opetusministeriöstä, ja silloin kun meillä ei ole niin kutsutusti omaa ministeriä, niin sitten opiskelijat niin kyllä löytää tämän kirjaston, mutta täällä olisi niin paljon ihan tavallisille ihmisille. Yhtenä haasteena minulle esitettiin, että pitäisi määritellä, mitä tarkoittaa olla vasemmalla. Olla vasemmalla on olla yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden, vapauden, yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon asialla. Olla vasemmalla tarkoittaa, että otetaan huomioon paitsi ihmiset, myös ihmisten muodostama yhteisö. Että olemme mukana yhteiskunnan toiminnassa sen kaikissa muodoissa ja koemme keskinäistä solidaarisuutta, yhteisvastuuta ja toisten huomioon ottamista. Ketään ei jätetä. Nimenomaan ajatuksella ketään ei jätetä, eikä vain, että kaveria ei jätetä.
jos ajatellaan vaikka nyt näitä alkavia työväenkirjallisuuspäiviä, niin ohjelmistosta voi poimia eräitä helmiä, vaikka mielestäni lähestulkoon kaikki tai jopa kaikki on helmiä. Stadilaisuudesta kiinnostuneille voi todeta, että slangiproffa Heikki Paunonen kertoo stadin slangista ja sen synnystä, ja kommentoimassa on Kari Varvikko, tunnettu helsinkiläispersona ja slangipersona yhtä hyvin. Tällaista laajaa ajattelua edustaa Ele Aleniuksen esiintyminen kirjastaan Maailmanhistorian suuri käänne, ja häntä haastattelee Suomen kirjailijaliiton puheenjohtaja Tuula-Liina Varis. Arvo Salo, kulttuuripoliitikko ja poliitikko, on esillä Kai Chydeniuksen ja Lasse Lehtisen ja Risto Kolasen esityksissä, ja hänen nimenomaan kulttuuripoliittista uraansa tullaan tässä kokonaisuudessa käymään läpi laajahkosti. Jarmo Nieminen esittelee kirjaansa Helsingin sotasurmista ja ennen kaikkea ensimmäisen maailmansodan yhteydessä Helsingissä. Ja hänellä on mielenkiintoista tietoa esimerkiksi Helsingin valtauksesta ja sotasurmista, eli siitä, mitä Helsingissä tapahtui ja mitä tapahtui Helsingin edustan saarilla vankileireillä Santahaminasta Isosaareen. Ehkä yksi mielenkiintoinen tai hauska kokonaisuus tulee olemaan Reino Bäckströmin vetämä työväenlaulujen tapahtuma kirjallisuuspäivien päätteeksi. Näitä voi lämpimästi suositella. Keskustelussa jo ehti nimetä yleiseksi marmatukseksi, joten aloitamme sen marmatuksen, vaikka yksi marmattaja vielä puuttuukin, mutta käynnistämme tilaisuuden joka tapauksessa. Me muut marmattajat täällä, en ole päämarmattaja, mutta minä komennan näitä muita marmattajia. Mä olen Aarni Tuominen, 3,5 vuotta sitten Työväen Akatemian maailmanpolitiikan opettajan toimesta eläkkeelle jäänyt hyvin palvelleena aikuiskasvattajana. Keskustelijat ovat tuolta sieltä katsottuna ikään kuin oikean käden puolelta Arja Alho, Ydinlehden päätoimittaja ja entinen pitkäaikainen kansanedustaja, myös ministerikokemusta Arjalla on. Sitten Yrjö Hakanen, Helsingin kaupunginvaltuutettu ja SKP:n entinen puheenjohtaja, siis tämän nykymuodossaan olevan SKP, ottakaa selvää poliittisesta historiasta, jos sitten muutoin tunnista. Veronika Honkasalo, samoin kaupunginvaltuutettu, siis Helsingin kaupunginvaltuutettu, stadin kaupunginvaltuutettu ja nämä kumpikin. Ja Veronika on, eikö sä ole kaupunginvaltuustoryhmän puheenjohtaja, Vasemmistoliiton valtuustoryhmän puheenjohtaja, nuorisotutkija, joten siis niin kuin ihminen ihan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja tässä sitten
Henrik Nyholm, niinkö se oli? Nyholm, Helsingin vasemmistonuorten puheenjohtaja ja potentiaalinen nähdäkseni Veronikan tutkimuksen kohde, no, mutta ehkä myös tämmöisenä yleiskansalaisaktiivina, kun olen tutustunut Henkan kurrikulumiin, niin siellä on kaiken näköistä kansalaisjärjestö toimintaa, joka kyllä kiinnostaa. Meidän tarkoituksemme on nyt ilman kovin suurta ikään kuin loppujulkilausumaksi kiteytyvää johtopäätöstä keskustella tästä teemasta, vasemmiston tila ja tulevaisuus. Ja keskustelu voi tietysti olla, ja tässä nykyisessä tilanteessa niin kuin on ehkä hyvin ymmärrettävä, niin se voi tässä maassa kyllä kuulostaa myös ihan perustellusti marmatukseltakin, mutta koitetaan välttää se marmatus, koitetaan päästä vähän analyyttisemmälle tasolle. Ja sen analyyttisen tason aikaansaamiseksi olen lähettänyt kullekin paneelissa istuvalle muutamia peruskysymyksiä tai tämmöisiä pohdintaa ohjaavia ajatuksia. Ja niistä voisi lähteä. Mun ajatukseni on se, että me keskustellaan täällä pari kierrosta paneelissa ensin. Oli meitä nyt sitten 4 tai 5 keskustelijaa. Yritän välttää itse kovin partisipatorista otetta tähän keskusteluun, että pysyttelen vaan tässä puheenjohtajan roolissa. Ja sen jälkeen päästään sitten tietysti yleisön mukaan kyllä kysymyksiin ja omiin kommentein ja mieluummin siis kommentein ja mielipitein kuin kysymyksiin. Että te ole sen näköistä väkeä, että te esitätte kauheasti kysymyksiä. Teillä on kokemusta ja näkemystä näihin asioihin, puhukaa siitä. Ja me lopetamme kello 19, koska näiden tekniikan poikien pitää päästä sitten kanssa johonkin veke täältä jossakin ja sitä paitsi. Tämä lukee kello 19, päättyy tämä tilaisuus, joten aloitamme. Näitä peruskysymyksiä tietysti ensin on, johon semmoisia lyhyitä napakoita vastauksia, että mitä on vasemmisto? Ja kun mä kysyn, että mitä on vasemmisto, niin mä en halua, enkä tyydy, enkä oikeastaan hyväksykään semmoisia vastauksia, että joku alkaa luetella jotakin kirjainlyhenteitä, että tässähän se vasemmisto on näin ja näin, vaan se pitää määritellä ikään kuin sisällöllisesti ja substanssin kannalta, että mitä tarkoittaa olla vasemmistolainen. Ja kun minä mietin tätä pohjustaessani, että mitä on vasemmisto, niin kyllä mulle tulee välittömästi mieleen, tai tuli välittömästi mieleen tämmöinen mielestäni käsitehirvitys kuin keskustavasemmisto, jonkalaisessa nyt on, siis tämä käsite on liikkunut tämän maan poliittisessa keskustelussa, mikäli mä nyt muistan oikein, niin vähintään 90-luvulta saakka. Nyt se, että onko tämmöistä keskustavasemmistoa jollakin tavalla erikseen olemassa, niin siihenkin olisi kiva kuulla kommentteja. Ja nyt sattuu vähän huonoa saumaan tähän päivään, mutta olkoon nyt sitten niin. Niin on sitäkin syytä pohtia, että mitä on keskusta, mutta ei mietitä sitä keskustaa Sipilän ja nykyisen Suomen keskusta-nimisen puolueen kautta, vaan tällaisena yleisempänä poliittisena ilmiönä, että voidaanko ja halutaanko keskusta määritellä sinällänsä, koska siis paitsi että keskusta vasemmistosta, niin kyllähän näistä asioista puhuttaessa voi hyvin usein kuulla myös termin keskusta oikeisto. Et siis mun kysymys päätyy sit siihen, että minkä takia tämmöisiä asioita halutaan määritellä keskustan kautta. Eikö olisi yksinkertaisempaa ja jotenkin suoraviivaisempaa vaan puhua sitten oikeistosta ja vasemmistosta ikään kuin vanhoin perinteisin termein. Mutta sitten se syvempi kysymys oikeastaan vasemmistolle, että voi olla, että vasemmisto voi poliittisesti esiintyä, niin minkä näköisessä kehitysvaiheessa yhteiskunta pitää olla? Voisi sanoa, että mitkä ovat tämmöisen yhteiskunnallisen vaiheen materiaalisen esiintymisen edellytykset, viitaten vaikka äskeiseen Marx puhumiseenkin puhuntaan. Ja siinä on erilaisia vastauksia tähän kysymykseen. Ja sitten voidaan tietysti tulla, ja on syytä tullakin suomalaiseen yhteiskuntaan ja pyrkiä hahmottamaan sitä, että minkä näköisissä suomalaisen yhteiskunnan poliittisissa järjestäytymisen muodoissa esiintyy nykyään vasemmistolaisuutta ja erilaisia vasemmistolaisia elementtejä, että jos me rajaamme vasemmistoa jollain tavalla Suomessa, niin missä sen vasemman
vasen ja oikea laita on. Ja jos sanotaan, että vasemman vasen laita, niin onko sen vasemmalla aina toisella puolella sitten vielä jotakin ultravasenta tai jotain, mitä hittoa se mahtaisi ollakaan. Meillähän keskustelu sekaantui tässä asiassa mediassa hyvin ansiokkaalla tavalla, kun kreikkalainen Syriza-puolue, joka on selkeästi radikaalivasemmistolainen puolue, niin kuin se itse itsensä määrittelee, niin meikäläinen tämä johtava media, sekä Yleisradio että tämä suurin ja kaunein päivälehti, puhuivat ensin pitkän aikaa äärivasemmistosta Syrizan kyseen ollen. Ja jos vähääkään viitsii katsoa kreikkalaista todellisuutta, niin Syrizan nimeäminen äärivasemmistoksi on aika kummallinen asia. Ja onko Suomessa tilausta jonkunnäköiselle uudelle vasemmistolle? Meillähän puhuttiin uusvasemmistosta silloin, kun mä olin nuori poika, taikka nuori mies kyllä jo 70-luvun alussa, niin meillähän joku kirjoitti tämmöisen kirjankin, uusvasemmistolan uskon tunnustukset tai jotain semmoista, mutta siis tämä termi on elänyt Suomessa. Mutta en huomaa, että uusvasemmistosta kukaan olisi puhunut vallan ihan hiljakkoin. Ja loppujen lopuksi olisi hyvä päätyä jonkunnäköisiin johtopäätöksiin semmoiseen tyyliin, että jos joku keksii nyt jonkun ajatuksen, että vasemmiston etenemisen hyväksi pitäisi tehdä sitä ja tätä ja tota, niin sitten mä kysyn, että no hei, mitä sitten tehdään, niin kuin mandimooni, että mitä pannaan täytäntöön. Ensi maanantaina, nyt on laittu viikonloppu tässä välissä ja pyhäpäivä, mutta maanantaina voisi sitten alkaa. Mutta Arja, ole hyvä ja aloita. Ja puhu siihen mikkiin, että nuo tekniikan pojat saa äänen kulkemaan. No hyvä. Mä oon tietenkin tullut politiikkaan aikana, jolloin vasemmisto määrittyi kyllä suhteessa niin kuin yhteiskuntajärjestykseen ja kapitalismiin. Ja se oli aika hämmästyttävää, miten paljon meillä oli vasemmiston sisällä niin kuin vielä tarkkoja luokitteluja. Että, sosiaalidemokraattiset nuoret, joiden toimintaan liittyi 70-luvun alussa, niin me korostimme hyvin voimakkaasti juuri marksilaista sosiaalidemokraattista ajattelutapaa, joka lähti juuri siitä, että meillä oli selvä kapitalismikritiikki ja kapitalismi oli se, joka määritti vasemmistolaisuutta, mutta sitten tietysti aika on kulunut ja jos en nyt mene pidemmälle historiaan, niin totean vain sen lyhyesti, että mielestäni vasemmiston tilan nykyisen niin kuin tämmöisen jonkinlaisen voimattomuuden aina kuitenkin yhdenäkin tulee semmoinen tunne, että nyt olisi semmoinen yhteiskunnallinen tilaus, että on olemassa ihmisiä, joilla olisi niin paljon voitettavaa, kun he ymmärtäisivät tai jollakin tavalla sisäistäisivät sen, mitä politiikan keinoin voidaan tehdä ja nimenomaan tietoisten poliittisten valintojen kautta tehdä. Niin tämmöinen tietysti tulee ja menee, niin minkä takia kuitenkin tämmöinen tietynlainen voimattomuus on, niin mä luulen, että sillä on vieläkin tekemistä sen Berliinin muurin murtumisen kanssa, että siinä tuli jonkin sorttinen niin kuin moraalinen krapula ja ajatus, että Marxista ehkä ei olisikaan mihinkään. Viittaan tässä nyt tähän Marxin keskusteluun, joka oli tätä ennen. Ja siitä seuraa se, että jossain määrin vasemmistossa noin yleisesti niin kuin hylättiin tai jollakin tavalla laiminlyötiin joka tapauksessa niin kuin kapitalismikritiikkiä ja kapitalismikritiikin niin kuin semmoista teoreettista ja käytännöllistä pohdintaa ja tavallaan jäätiin ehkä aatteelliseen tuuliajon tilaan. Arvot kuitenkin ovat politiikassa kompassi ehdottomasti, muuten ei voi niin kuin suunnistaa ja arvot tarvitsevat kyllä taustakseen ehdottomasti teoreettisen työn ja tässä suhteessa on niin kuin yhteinen tavallaan laiminlyönti tapahtunut. Mutta varsinaisesti mun piti sanoa, että mitä vasemmisto on, siis se on enemmän kuin puolue. Mä en koe, että sitä määritellään puolueiden kautta, vaan se on ajattelutapa ja se lähtee nimenomaisesti kapitalismianalyysistä ja tässä tapauksessa kapitalismikritiikistä. Mielestäni se on myöskin enemmän niin kuin, enemmän kuin politiikkaa, siis puoluepolitiikkaa. Siis se on elämän asennetta tai näkemystä siitä, että miten maailma kokonaisuudessaan on. Sitten haluaisin sanoa sen, että miksi sitten
on tätä voimattomuutta. Ehkä se johtuu siitä, että tuolla Rauli Mikkelsonilla on aika kiva kirja poliittisista puolueista, jossa hän kertoo, että meidän puoluerakenne aikaisemmin ja myöskin vasemmistolaiset puolueet niin olivat tavallaan tällaisia leirejä, että niillä oli niin kuin omat lehdet, mistä on täälläkin tänään puhuttu, omat nuorisojärjestöt, omat kulttuuriharrastukset ja niin edespäin. Mutta että tämä leirisuomi on purkautunut ja tavallaan niin kuin vasemmisto ehkä ja vasemmistopuolueet eivät ole löytäneet itsellensä luontevaa tapaa toimia. Kipuillaan tässä verkostorakenteessa, kipuillaan vähän vielä kuitenkin entisessä joukkopuolueen rakenteessa, kipuillaan ehkä television tai medioituneen maailman kanssa. Tässä on monta tämmöistä tavallaan ongelmaa, joita vasemmistossa pitäisi yhtä aikaa käsitellä ja keskustella. Mutta että mitä vasemmistolaisuus on, niin kyllä se mun mielestäni määräytyy nimenomaan juuri tämän talouden perustan kautta ja politiikan moninaisten mahdollisuuksien kautta. Ja se ei ole missään tapauksessa kansallisvaltiosidonnaista, se ei ole missään tapauksessa sidonnaista edustukselliseen demokratiaan, vaan se näkee vaikuttamisen ja osallisuuden hyvin laveana. Ja olisin sitä mieltä, että tässä meillä olisi enemmän yhteisesti voitettavaa kuin hävittävää, ja sen takia haluaisin myöskin jättää ne kirjainyhdistelmät vasemmiston tilasta pois. Hyvä. Jatketaan tästä. Yrjö, ole hyvä. Kiitoksia ja hyvä, että tämmöinen keskustelu järjestetään. Minusta vasemmistolaisuuden ytimessä on kysymykset luokkaeduista, työväen etujen puolustamisesta. Toiseksi yhteiskuntajärjestelmästä, pyritäänkö luomaan vaihtoehto kapitalismille, vapauttamaan työ. Kolmanneksi kysymys osallistuvasta demokratiasta, jossa edustuksellisuus ei ole ainoa tapa vaikuttaa, vaan ennen muuta ihmiset saa itse valtaa yhdessä vaikuttaa asioihin. Ja neljänneksi kansainvälisestä solidaarisuudesta, vaihtoehtona kilpailulle, vastakkainasettelulle ja tällaiselle. Vasemmistopolitiikalle mun mielestä on tänä päivänä todella suuri tarve ja minua ihmetyttää ja pohdituttaa, ja ehkä tänään sitä voidaan yhdessä miettiä, miksi erot eri maiden välillä tässä suhteessa on niin suuria. Mä en näe siis semmoista objektiivista syytä, että juuri Suomessa vasemmiston on pitänyt kärsiä niin monia tappioita, kun Euroopassa kuitenkin toisenlaisiakin esimerkkejä löytyy. No, ne tarpeet on moninaiset. Yksi on tietysti se, että Sipilän hallitus leikkaa yhä rajummin. Toinen on minusta liittyy tähän kapitalismin kriisin luonteeseen, syvyyteen, jyrkkyyteen, joka nostaa peruskysymykset esille. Työstä, pääomasta, valtarakenteesta ja myös tästä kansainvälisyydestä ja globalisaation luonteesta. Kolmas asia, joka tähän niin kuin tekee ajankohtaiseksi vasemmiston, on se, että meillä on nyt sodat Helsingin kaduilla läsnä. Pakolaisina, maahanmuuttajina. Meidän ongelma ei ole pakolaisuus, vaan meidän ongelma on se, minkä takia syntyy pakolaisuutta. Ja just vasemmistolla on mun mielestä tässä erityinen mahdollisuus tuoda sellaista keskusteluun ja politiikkaan, jota oikeisto ja keskusta ei ole tuoneet, ja eikä ainakaan oikeisto tuokkaan. Eli että puututaan sotien, ympäristötuhojen, köyhyyden ja ilmastonmuutosten syihin. Ja tämä onkin se mun viimeinen pointti siitä, miksi vasemmisto ja vasemmistopolitiikka on ajankohtainen tänään, että Naomi Kleinin uuteen kirjaan viitaten kyse ei ole ilmastopolitiikasta, vaan kyse on kapitalismista. Eli jos me halutaan ratkaista ympäristöongelmista suurimpia, meidän on puututtava näihin kapitalismin perusjuttuihin. Myöhemmin voidaan puhua lisää, mutta meillä on myös paljon ongelmia. SKP on niitä kokenut hyvin paljon. Mutta vasemmistolla on myös yhteisiä ongelmia siitä, miten teoilla
hankitaan uudelleen luottamus ihmisten keskuudessa siihen, että he voivat vaikuttaa yhdessä muiden kanssa. Ja että vasemmisto on siinä yhdessä niin kuin tärkeä tekijä. Me tarvitaan tätä perehtymistä näihin kapitalismin kriisien syihin, me tarvitaan tietoa, me tarvitaan Marxia, mutta sitten me tarvitaan myöskin niin kuin jotain sellaista, jolle ei ole nimeä, saati sitten kirjainyhdistelmää, mutta josta mä puhuisin niin kuin laajana vasemmiston liittoutumana, koalitiona, joka ei ole vaan kysymys puolueen muodosta, mutta joka on kuitenkin jotain enemmän kuin erilliset satunnaiset mielenosoitukset ja erilliset järjestöt vailla mitään yhteistä ohjelmaa tai koordinaatiota. Et jonkunlainen tämmöinen suomalainen versio niistä liittoutumista, joita esimerkiksi latinalaisessa Amerikassa on aika paljon, joissa se on poliittisten puolueiden yhteistyötä keskenään, mutta myös ammattiyhdistysliikkeen kanssa, opiskelijaliikkeiden kanssa, kulttuuritoimintaa, ja se ei ole vaan niin kuin vaatimuksia siitä, että valtion pitää tehdä jotain toisin, vaan se on myös sitä, että luodaan sitä uutta taloutta, osuuskuntaa, kulttuuritoimintaa. Kiitos. Kiitos. Siinähän tuli jo sivistystehtävä, mikä tietysti näin vanhaa aikuiskasvattajaa lämmittää. Veronika, ole hyvä. Joo, nämä on siis aivan valtavia kysymyksiä, eikä oikein pysty antamaan semmoista helppoa vastausta, mutta jos mä ajattelen näin niin kuin henkilökohtaisesti, että mitä vasemmistolaisuus mulle merkitsee, niin itse olen kasvanut hyvin vasemmistolaisessa kodissa, mutta sit niitä ehkä arvoja ja ajatuksia ei koskaan kuitenkaan ole tuputettu, vaan enemmän se on ollut sitä, että meitä on rohkaistu keskustelemaan ja kyseenalaistamaan asioita. Ja jotenkin sitä henkeä mä halusin, että tässäkin yhteiskunnassa olisi tällä hetkellä enemmän. Jos mä ajattelen, että mitä vasemmistolaisuus mulle sitten niin kuin henkilökohtaisesti symboloi, niin se symboloi oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa ja näiden asioiden ajamista arjen tasolla monin eri tavoin. Se tarkoittaa julkisten palveluiden puolustamista, sitä, että ne on julkisesti järjestetty ja tuotettu. Ja se tarkoittaa hyvinvointivaltion puolustamista ja hyvinvointivaltiosta puhumista myös niin kuin tässä ajan hetkessä ja erityisesti juuri nyt, kun esimerkiksi ajatellaan tätä päivää, kuinka ajankohtaista tämä on. Mut mitä mä sitten koen, että mikä on niin kuin haasteena tällä hetkellä, jos mä ajattelen, että mä en tiedä kuinka moni täällä on seurannut nyt tätä kahta viikkoa Helsingissä, kun on ollut kovat budjettiväännöt, jossa mä itse asiassa olin aika tyytyväinen siitä, että vaikka vasemmistoliitto jättäytyi sitten tämän sovun ulkopuolelle, niin jollain tavalla, että vaikka tämä prosessi oli hyvin vaikea, niin siinä ehkä ensimmäistä kertaa, kun jollain tavalla tehtiin nämä niin kuin erot ja arvot todella näkyväksi tässä niin kuin kuntapolitiikan tasolla. Mutta se sitten, minkä mä koen niin kuin tälleen arjen tasolla taas tosi haastavaksi vasemmistolaisena poliitikkona, on tämä tämmöinen niin kuin mielikuvapolitiikka, jonka keskellä me eletään. Et toisaalta ne kysymykset on valtavan monimutkaisia. Jos ajatellaan nyt tätä sote-sopua, että meillä olisi niin kuin poliitikkoina ja vasemmistolaisina niin kuin velvollisuus myös jotenkin konkretisoida ne asiat ja sanottaa ne asiat, ja mä itse puhun usein tämmöisestä, että väännetään rautalangasta, niin kuin rautalankamalli, että mitä tämä konkreettisesti tarkoittaa. Että tämä mielikuvapolitiikka oikeasti luo semmoisen haasteen, että tavallaan niin kuin annetaan vääränlaisia, siis tietenkin politiikka pelaa aina viestinnällä ja viestintä on ihan keskeisiä juttuja siinä, mutta että mä koen sen itse hyvin haastavana, että niin kuin luodaan vääriä mielikuvia, luodaan mielikuvia, jotka vetoaa tunteisiin ja niin edespäin. No sit itse mä näen, että vasemmistolaisessa politiikassa
jotenkin sellainen asia, jota pitäisi pohtia enemmän, on tämä globaali ulottuvuus ja millä tavalla me voitaisiin oppia toisiltamme. Että itse olin tuossa noin vajaa kuukausi sitten tämmöisessä, jossa Yrjöki oli tämä eurooppalaisten tovereiden tapaaminen Helsingissä, ja se oli oikeasti todella valaisevaa niin kuin huomata, että minkälaisten kysymysten äärellä Euroopassa tällä hetkellä on, että millä tavalla ne toisaalta on niin samanlaisia, mutta toisaalta erilaisia. Ja hassua sinänsä, että olen täällä tänään, koska viikko sitten olin vihreiden puolueen risteilyllä puhumassa semmoisessa paneelikeskustelussa, jonka aihe oli vihreät, viherstalinisteja vai kokoomuksen puisto-osasto. Ja tietenkin vihreä puolue näyttäytyy sitten Helsingissä erityisesti vähän ehkä erilaisena kuin valtakunnan tasolla, mutta siinä keskustelussa käytiin just paljon tätä keskustelua siitä, että mitä se vasemmistolaisuus niin kuin oikeasti on. Ja ihan niin kuin Yrjö, niin mä näen myös, että joidenkin tiettyjen kysymysten kautta, että kun puhutaan, että nykyajan politiikassa ei ole niin kuin eroja puolueiden välillä ja ei ole eroa niin kuin aatteiden välillä ja näin, niin kyllä siis meilläkin täällä Helsingissä on sitten niin kuin semmoisia erityisen isoja kysymyksiä, jotka on todella tuonut ne erot näkyväksi. Et nyt tämä budjettivääntö oli sellainen, mutta sitten Palmia oli sellainen, joka todella teki ne, niin kuin, että siinä todella näki, että missä se vasemmisto on ja missä on oikeisto. Mutta siis globaali ulottuvuus on mun mielestä tärkeä, ja sitten tämä ilmastopolitiikka ja sen mukaan ottaminen niin kuin vielä voimakkaammin, että ilmastonmuutoshan on, se koskettaa erityisen traagisella tavalla köyhiä maita ja maailman köyhimpää väestöä, ja se me tiedetään kaikki. Ja samalla tavalla kuin Yritys sanoi, että meidän pitäisi luoda niin kuin itse myös niitä uusia ulostuloja. Että meidän politiikka ei saisi olla vain niin kuin reagoimista. Se hirveän helposti on vain reagoimista siihen niin kuin vallalla olevaan, mitä tapahtuu. Ja tätä me ollaan niin kuin paljon pohdittu Helsingin kuntapoliittisella tasolla. Ensinnäkin että jos se hegemoninen asema mediassa on se, että vasemmistolainen aina vastustaa kaikkea ja sanoo kaikkeen ei, niin miten me voidaan itse vaikuttaa omilla tiedotteilla siihen, että me aina käännetään rautalangasta se tiedotteen kärki niin kuin positiivinen. Miten me annetaan ihmiselle semmoinen niin kuin positiivinen ja toivoa antava olo? Koska jos mä katson nyt, miten tämä sote-sotku esimerkiksi hoidettiin, niin siinä mun mielestä kaikkein huolestuttavinta on se, että se herättää niin kuin kansalaisten epäluottamuksen politiikkaa kohtaan, ja siitä kärsivät ihan kaikki poliitikot. Se ei ole sellainen kysymys, että se herättäisi epäluottamusta pelkästään niin kuin hallitusta kohtaan, vaan ylipäätänsä politiikkaa kohtaan. Ja tämä on mun mielestä tässä sote-sopassa niin kuin erityisen surullista. Kiitos. Eli meillä on pelin paikka. Hyvä. Henkka. Jes, kiitos. Joo, ja itse asiassa sote-sopasta tuli vähän sellainen fiilis, että nyt ei pitäisi puhua vatuloinnista, vaan sipilöinnistä. Että jos me saataisiin tämmöinen termi liikkeelle, niin se olisi mahtavaa, koska muuten se just osuu kaikkiin päättäjiin ja poliitikkoihin. Vasemmisto, mä näen vasemmiston hyvin laajasti. Mä näen sen ihmisoikeuksien turvaajana, sopimusten täytäntöönpanijana ja tämmöisenä universalismin puolustajana, ja sen takia näen myös, että me ollaan liike kaikille ja hyvissä mielin voi myös vähän rikkaampi henkilö kannustaa ja tukea meidän ajatusmaailmaa ja se ei ole mitenkään erityinen jengi ja se pitäisi olla enemmistö niin kuin se onkin kaikkialla. Eli se pitäisi myös politiikassa niin ottaa oma roolinsa takaisin suurten kansojen niin kuin liikkeenä. Siinä mielessä se on vähän harmi kanssa, että vasemmisto näyttäytyy sitten vaan pelkästään erinäköisten puolueiden ympärillä, vaan siihen liittyy niin paljon muuta. Mä oon itse löytänyt vasemmistolaisen liikkeeseen kansalaisjärjestöjen kautta, ja ne on ehkä sitä, jotka tekee myös semmoista konkreettista vasemmistolaisten arvojen mukaista työtä tuolla. Ja sitten kun mä päätin, että mä en halua olla pelkästään sivustakatsoja tai näiden asioiden
tukia, vaan mä haluan olla myös päättämässä asioita siihen eteenpäin, niin se kansalaisjärjestössä toimiminen ei ole erittänytkään, vaan sitten oli valittava tämmöinen niin poliittinen niin kuin väylä. Ja poliittisen väylän taas vasemmistolaisen niin kuin, vasemmistolainen politiikkahan ei puutu vaaleissa, vaan vaaleissa parhaillaan niin kaikki puhuu vasemmiston äänenä. Ja ongelmakohta liittyykin sitten vaalien väliseen tähän väliaikaan, missä mahdollisesti vasemmistopuolueet ei ole saanut sitä ääntä siinä vaaleissa, vaan joku toinen, joka on puhunut näistä samoista aiheista samalla tavalla ja samalla painotuksella, mutta joka ei sitten lopulta toteuta niitä puheitansa. Ja samalla kun tämä nyt sitten tämä toteutus puuttuu vaalien välissä, niin se johtaa siihen, että nämä vasemmistolaiset näkökulmat puuttuu sit siitä myös poliittisesta diskurssista ja varsinkin päätöksenteosta, ja se taas johtaa tämmöiseen kovempaan ja raaempaan yhteiskuntaan, joka taas johtaa siihen, että kollektivismi ja tällainen yhteisöllisyys, missä sitten särkyy. Ja mitä me voitaisiin tehdä sillä? Se on nämä konkreettiset niin kuin ehdotukset, johon sitten nämä henkilöt, jotka puhuu vasemmiston äänen suulla, niin ei pysty kuitenkaan sanomaan kannattavansa niitä. Se on varmaan se. Kiitos. Otetaan vielä toinen kierros täällä pöydän takana. Pääsette kommentoimaan toinen toisenne ja sen jälkeen kutsutaan yleisö mukaan. Arja, haluaa sinä. Niin, täällä oli aikaisemmin aamupäivällä, tai itse asiassa eihän se aamu alkanut, vaan puolelta päivältä keskustelu myöskin työväenlehdistä, ja siinä niin kuin jollakin tavalla työväenlehtien niin alueellisen alasajon kuin valtakunnallistenkin alakulo, niin jotenkin mulle tuli sellainen käsitys, että siinä niin koettiin, että ongelmaksi oli se, että keskityttiin niin hirveästi kirjapainoihin niin kuin, ja sen sisällön ikään kuin kustannuksella. Pelkään paha, että vasemmistopuolueet keskittyy hirveästi niin kuin sellaiseen leiri-Suomen järjestörakenteisiin, joita ei enää koskaan tule. Ilman muuta totta kai, jotta me voimme toimia edustuksellisessa demokratiassa, tarvitaan järjestörakenteita, mutta ei ne ole kuitenkaan niin kuin se olennainen, vaan se olennainen on se sisältö ja se viesti. Ja ennen kaikkea tietenkin, jos mä ajattelen, on tämmöinen yhteiskunnallinen ilmapiiri, joka kyllä toki on nyt muuttunut aika paljon, että se on polarisoitunut tosi nopeasti. Ja on niin kuin mun mielestä tilaa niin kuin tämmöiselle vasemmistolaisten käsitteiden avaamiselle ja hegemonian voittamiselle. Ja mä en ole ihan varma, että ollaanko me niin kuin ihan vielä niin iskukykyisiä tässä. Että me monta kertaa sanotaan, että me olemme vasemmistolaiset ovat tasa-arvon, oikeudenmukaisuuden ja solidaarisuuden kannalla, olemme yhteistyön maailman kannalla. Mutta kun nämä kaikki käsitteet on niin kuin jo kaikki muutkin ominut, meidän pitäisi pystyä jollakin tavalla hallitsemaan sitä yhteiskunnallista ja ehkä nyt käytän sanaa teoria sen takia, että en sitä varten, että se jollakin tavalla vieraannuttaisi ihmisiä, mutta että teoria siinä mielessä, että kyllähän niin kuin tasa-arvo on, siinä on niin, kuin niin hirveän monenlaisia kerroksia, jotka pitäisi tavallaan avata. Tasa-arvo syntymässä, tasa-arvo koulutuksessa, tasa-arvo ihmisenä ja niin edespäin, joissa selvästi on erilaisia näkemyksiä porvaripuolueilla tai perinteisillä oikeistopuolueilla ja vasemmistolla. Ja minusta jotenkin tuntuu, että me niin kuin tavallaan, no ehkä se johtuu siitä, että en toimi tällä hetkellä niin aktiivisesti juuri nimenomaisesti puoluepolitiikassa, niin koen kuitenkin, että tässä niin kuin tämä haaste on meillä yhteinen. Meidän pitäisi luoda ja antaa sisältöjä käsitteille, joilla me voisimme tulla ihmisiä lähelle. Ja silloin niin kuin tavallaan vasemmistolaisuus on myöskin tiedollinen prosessi totta kai, mutta sen pitäisi sitten olla myöskin tunteellinen prosessi. Ja jotenkin koen, että näissä meillä on haasteita tosi paljon. Sitten hirveän usein en lainkaan väheksy sitä, että puhumme niin kuin tavallaan julkisista, tai siis jos nyt tehdään vaikka budjettia, niin juuri siitä, että siis vasemmistolle on todella tärkeää, että julkisten palveluiden, julkisten hyödykkeiden ja julkisten tilojen puolustaminen, niin ne usein sitten jotenkin näyttäytyvät juuri tällaisina niin kuin hallinnollisina ratkaisuina, että saatiin sinne rahaa.
kun ne ovat jotakin niin kuin vieläkin enemmän. Ja tavallaan on tärkeää puhua siitä, että on saatu rahaa, mutta on niin kuin tärkeää puhua, miksi ne julkiset hyödykkeet, julkiset palvelut, julkiset tilat, että missä ihmiset voivat tulla ja kokoontua ilman, että täytyy niin kuin syödä tai ostaa kahvikuppi tai jossa, joka on jotain muuta kuin S-Market tai, tai joku Prisma tai mitä ne nyt onkaan nämä kauppakeskukset. Et miten niitä turvataan, niin pitäisi aina niin kuin jotenkin yrittää se poliittinen viesti niin kuin ulottaa sen edustuksellisen rakenteiden kautta siihen arkipäivään. Ja tota, siinä mun mielestä me ollaan oltu aika huonoja. Että tämä on vähän kliseistä sanoa, mutta olemme olleet niin kuin hallinnoijia, valtionhoitajia ja kuntienhoitajia, mutta itse asiassa meidän pitää olla niin kuin ihmisten keraaja rinnalla maailman muuttamisprosessissa, joka alkaa omasta yhteisöstä ja päätyy sitten vaikka kehitysmaiden tota kyliin. Miten vaan? Hyvä. Sitten Yri. Minusta kannattaa miettiä, että minkä takia vasemmisto on niin pitkälle puolustusasemissa, minkä takia me ollaan vähän jäljessä reagoivia ja meillä on heikko kyky avata semmoista näköalaa ihmisille, että he luottaisivat siihen, että voidaan todella tehdä toisin. Ja minusta se on vahvasti sidoksissa siihen, millä käsitteellä vasemmisto itse määrittelee tilannetta ja politiikan mahdollisuuksia tai mahdottomuuksia. Jos meillä ei ole työn ja pääoman ristiriita, niin koko tulonjakokysymys näyttäytyy täysin erilaisena. Ja keinot löytää niin kuin ratkaisuja vaikka työttömyyteen on ihan eri. Jos meillä ei ole vaihtoehtoa EU:n talouskuripolitiikalle, jos meillä ei ole vaihtoehtoa sille järjestelmälle, joka tuottaa työttömyyttä, ympäristökatastrofeja, sotia, niin me päädytään niin kuin reagoimaan ja puolustautumaan, kun toiset painaa sitten omilla pelisäännöillään entis pidemmällä. Toinen haaste ja vaikeus, joka mun mielestä vasemmistolla on, liittyy semmoiseen isompaan kansainväliseen, ainakin kehittyneissä maissa, jos semmoista termiä voi käyttää, niin vaikuttavaan asiaan, että ihmisten osallistumisen ja sitoutumisen suhde on muuttunut. On valtavasti valmiutta osallistua ja paljon vähemmän valmiutta sitoutua jäseneksi tai sillä. Ja nyt jos vasemmisto tavallaan toimintansa painottaa sen 30 vuotta sitten vallinneen tilanteen mukaan tähän sitoutumiseen, toimintamuodoissa ja liikkeissä ja liitoissa ajatellaan niitä kirjainyhdistelmiä ja jäseneksi liittymisiä liian paljon. Niitä pitää ajatella. Mä en siis missään tapauksessa pienen puolueen edustajana niin kuin haluan väheksyä sitä, että ihmiset saadaan pitkäjänteisesti mukaan. Mutta siis ne tavat, joilla ihminen voi osallistua ilman, että heti täytyy miettiä liittymistä, niin on äärimmäisen tärkeitä ja lisäksi ne on usein niin kuin asiakohtaisesti erilaisia. Tuossa asiassa tollainen väki ja tässä toisenlainen. Meillä niin kuin, esimerkiksi oli mun mielestä vasemmistolla laajasti ymmärrettynä, nyt ei vaan puolueen vasemmistolla, niin tietty etsikkoaika elo syyskuussa tai kesällä ja syksyn alussa. Oli valtavasti mielenosoituksia. Eräät niistä oli niin kuin suurimpia, mitä tässä maassa on pari vuosikymmeneen nähty. Mitä tapahtui sen jälkeen? Asia ikään kuin siirtyi jonnekin semmoiselle edustukselliselle kabinettineuvottelutasolle, jossa nämä osallistujat jäi niin kuin ulos. Ja tämä virhe ei ollut eka kerta, kun vasemmisto on semmoisen tehnyt tai AY-liike. Mutta se meidän pitäisi jotenkin niin kuin voittaa. Ja sitten myöskin pitäisi olla rohkeutta
semmoisissa tilanteissa, jotka tuntuu epätoivoisilta tai vaikealta, niin tehdä toisin. Mulla oli mahdollisuus osallistua Budapestissa viikko sitten Euroopan vasemmiston ja Unkarin työväenpuolueen järjestämään seminaariin pakolaisongelmasta. Ja sitä seminaaria suuremman vaikutuksen minuun teki se vierailu, joka meillä oli Budapestissa asunnottomien ja romanien auttamiseksi perustetun vapaaehtoisporukan verkoston toimintaa, joka oli ennen tätä pakolaistilannetta järjestänyt noin 200 asunnottomalle ja köyhälle Budapestissa päivittäin lounaan ja peseytymismahdollisuuden ja nettiyhteyksiä ja sun muuta. Ja siinä vaiheessa, kun pakolaisia tuli erittäin paljon Unkariin ja hallitus kieltäytyi millään tavalla tekemästä mitään heidän hyväkseen, jopa vaikeutti sitä, että kukaan muukaan voisi tehdä mitään, niin tämä vapaaehtoisten verkosto kahden yön tuloksena organisoi 2000 lounasta joka päivä sinne rautatieasemalle ja lääkäriapua ja erilaista muuta apua. Ja ketkä sitä teki? Niillä ei ollut yhtään palkattua työntekijää koko verkostolla. Oli siellä muutama lääkäri tietysti ja muu vapaaehtoisena, mutta pääosin sen teki asunnottomat ja romanit. Niin siinä kyllä pysähtyi miettimään vähän, että mitä tämä meidän rohkeus ja päättäväisyys ja ikään kuin tarttuminen asiaan, joka ei vaikuta heti helpolta, on, jos tämä porukka, joka meidän pitäisi auttaa, on siellä auttamassa pakolaisia. Sitten Veronika. Joo, mä olen samaa mieltä, että nykyajan tätä ylipäänsä, jos ajatellaan myös kansalaisjärjestöjä, niin se haaste monilla järjestöillä on se, että ihmiset ei enää sitoudu niinku yhteen niinku asiaan, vaan niinku shoppailee eri asioiden välillä. Ja että siinä on oma haasteensa sekä kansalaisjärjestöillä että sitten niinku poliittisilla puolueilla. Mutta jos mä mietin sitten, että Vasemmistoliittoonkin on tullut paljon uusia jäseniä ja nuoria jäseniä, ja varsinkin sellaisia, joille se niinku, jolla ei ole sitä semmoista aatteellista taustaa, jotka on ehkä herännyt, että nyt niinku riitti ja nyt mä teen jotain ja liityn puolueeseen, niin kyllä mun mielestä silloin se järjestörakenne pitää olla siellä pystyssä ja vastaanottamassa nämä ihmiset. Että monesti ihmiset sitten, niin kun, jos he on niin kun tässä tilassa, niin he oikeasti kaipaa niin kun apua myös siinä, että kertokaa mulle, mitä mä voin tehdä, mä teen mitä tahansa, mutta siellä pitää olla se joku, joka sitä koordinoi. Ja ainakin meillä niin kun haasteena on se, että resurssit ei niin kun riitä tähän tämmöiseen voimakkaaseen järjestörakenteeseen. Samahan oli tässä niin kuin turvapaikanhakijoiden kohdalla on koko ajan Helsingissä ollut se, että on valtavasti vapaaehtoisia, mutta ei kukaan oikeastaan koordinoi sitä. Ja itse yritin on kaupunginhallituksesta käsin sit olla aktiivinen siinä, että kaupunki voisi olla se taho, joka nyt vähintään koordinoisi tätä. Tähän niin kuin Yrjön ajatuksiin näistä vapaaehtoisista, niin mun mielestä se on jännä, että tietenkin on ihan mielettömän hienoa, että meillä ympäri Suomeakin on niin valtavat määrät ihmisiä lähtenyt auttamaan turvapaikanhakijoita. Se on ihan mielettömän hienoa. Mutta se raaka tosiasia on esimerkiksi Helsingissä, että nämä niin kuin etupäässä Jaanat ja Pirkot on tehnyt sellaista työtä, jotka kuuluisi niin kuin valtiolle ja niin kuin Helsingin kaupungille. Että niin kuin ilman näitä vapaaehtoisia, niin en tiedä mitä olisi tullut. Mutta sitten myös näissä vapaaehtoisten verkostoissa on se jännä piirre, että kun on tämmöinen iso internet Facebook-ryhmä, kun joku tämmöinen Refugees Welcome, niitä on useampia, mutta yksi tämmöinen isoimmista, niin joku siellä esitti tämmöisen kysymyksen just silloin, kun oli tämä Unkarin tilanne niin kuin pahimmillaan, niin että voisiko niin kuin nämä vapaaehtoiset ryhmät myös ottaa niin kuin kantaa poliittisesti.
Eli voisiko nämä ryhmät myös, että voisiko jo tällä samalla joukkovoimalla lausua jotain Suomen maahanmuuttopolitiikasta ja sen niin kuin tarpeesta muuttaa sitä, niin siellä tuli valtava niin kuin puolustuskanta, että tämä ei ole mikään poliittinen ryhmä. Me emme täällä, älkää tuputtako sitä politiikkaanne tänne, että voitte tehdä sitä sitten ihan siellä niin kuin muualla. Ja sitten syntyi niin kuin ihan valtava debatti, kun mä taas itse näen, että myös se vapaaehtoistyö ja se auttaminen ja oikeastaan kaikki se, mitä me myös tässä arjessa tehdään, niin kuin Aarikin tuossa sanoi, niin on poliittista. Siis kaikki ne valinnat, ne kulutusvalinnat ja näin. Niin miten voisitte ajatella, että mä ikään kuin vain teen tässä tätä vapaaehtoistoimintaa, mutta ikään kuin irti siitä yhteiskunnallisesta ja poliittisesta kontekstista. Niin se on ehkä semmoinen jotenkin, missä me kaivataan semmoista herättelyä, että nimenomaan se toiminta on poliittista ja voidaanko me järjestää jotain joukkovoimaa myös niin kuin sen eteen, että esimerkiksi sitä maahanmuuttopolitiikkaa voisi tehdä niin kuin ihmisoikeuksia arvostavaksi. Kiitos. Henkka, sehän oli, niin kuin kerroit ensimmäisessä puheenvuorossa, lähtenyt liikkeelle kansalaisjärjestö toiminnasta ja sitten konkretisoinut sen poliittiseksi toiminnaksi. Analysoit tätä ajatusprosessia omasta päästäsi vähän. Mitä siellä tapahtuu korvien välissä? Totesit, että pelkkä vapaaehtoistoiminta ei riitä. Joo, tai että se oli hyvä lähtölaukaus siihen, että löytyi tämmöistä asiantuntijuutta ja sitten huomasi, että ne aiheet oli ehkä sellaisia, jotka just nämä tietyt puolueet sitten lopulta oli konkreettisemmin niiden takana. Että se ehkä, ja sitten just halusi olla itse muovaamassa ja ehdottamassa niitä eteenpäin, niin ehkä se oli se. Ja siinä mielessä mä sanoisin kyllä, että NS Vasemmisto on ihmisten mielissä ja sydämissä kyllä vahvana, että vaikka se ei poliittisella kartalla näy. Ja nyt sitten, jos me päästään siihen keskusteluun jossain vaiheessa, niin se olisi tosi kiinnostavaa myös ehkä nähdä, tai jos löytyy semmoinen historiallinen katsaus siihen, että miten kansainvälisiä liikkeitä on saatu tukemaan näissä myös kansallisia ponnistuksia vasemmiston sisällä, koska nythän politiikka mun mielestä tapahtui semmoinen iso, ainakin mun aikana, kun mä oon ollut poliittisessa liikkeessä mukana, niin tapahtui sellainen iso muutos kuin Yhdysvalloissa Obama, jolla oli tämmöinen niin kuin iso voimaannuttava niin kuin aura ainakin nuorille, niin nosti politiikan arvostusta taas. Ja nuoret ehkä löysi itsensä, ei niinkään puolueiden sisällä, mutta taas erinäköisten liikkeiden sisällä ja näki, että tämä on tärkeää tehdä. Nyt sitten kuitenkin huomaa, että kun maailmalla on isoja liikkeitä, niin tämmöistä TTIP, mukamassa vapaakauppasopimusta vastaan, niin taas Suomessa se on oikeastaan olematonta ja gallupeissa sanotaan, että ei pelätä sen tuloa tänne tai jotain tämän tyyppistä, vaikka me ollaan ne, joilla on eniten niin kuin, tässä niin kuin, hävittävää. Että ehkä se olisi kiinnostavaa, että nyt kun se tämä tietoliikenne ja me ollaan lähempänä toisiamme maailmanlaajuisesti kuin koskaan, niin miten se resonoisi sitten siinä toiminnassa myös täällä. Se voisi olla semmoista kiinnostavaa, että jos jollakin on jotain näkemystä siihen, että miten ehkä historiassa myös tämmöiset niin kuin laajemmat niin kuin yhteiskunnalliset liikkeet, miten ne on vaikuttanut myös Suomeen, niin se olisi tosi kiinnostavaa. Ja muutenkin on tosi tärkeää just, että pysytään keskustelussa mukana ja pysytään keskustelussa mukana omien parametrien mukaan. Eli se, että joku asettaa sen keskustelun osaan X, niin ei pitäisi tyydyttää meitä, vaan meidän pitäisi niin kuin myös valita se meidän NS-vaihtoehto siihen viereen, ei pelkästään just tätä alasampumista. No niin, sitten yleisö mukaan tähän keskusteluun, olkaa hyvä kirjaan yhden. Sanon kuitenkin tähän, että meillähän on nyt näitä esimerkkejä tältä vuodelta naapurimaista. Kreikan Syriza, millä tavalla se nousi vaalivoittoon, ja se nousi siis aivan pienestä poliittisesta liikkeestä. Tämä on ainakin kesken tämän liikkeen analysointi. Espanjassa Podemos tai Ciudadanos-liikkeet, jotka ovat myös hyvin vähästä lähteneet liikkeelle,
olemus näyttää nyt kokonaan ensimmäistä jyrkkää alamäkeänsä. Ja siuradaanus liike taas sitten on ainakin vielä pysynyt pinnalla. Taikka sitten se prosessi, millä tavalla esimerkiksi Jeremy Corbyn valittiin Labourin hyvin konventionaalisen ja vakiintuneen poliittisen organisaation puheenjohtajaksi aika yllättäen ja vastoin kaikkia gallupeja. Kyllä näitä löytyy sekä tällä tavalla ikään kuin ei niin vakiintuneen tai normaaliksi koetun poliittisen demokratian ulkopuolelta kuin myös sen sisältä, että totta kai Kreikka klassinen demokratia, mutta Britannia parlamentarismeen ja sun muuta, niin on kuitenkin sellainen maa, jonka varmaan hyvin yleensä kuvittelemme tai ajattelemme olevan jonkunnäköisenä mallina tässä näin. Mutta yleisö, Riku Räihä. Niin, mielestäni vasemmistolaisuus merkitsee työväenliikettä ja vasemmistolaisuus merkitsee minulle työväenliikettä ja mä ihmettelen ja paheksun sellaisia työväenjohtajia, jotka ei kannata edes vasemmiston yhteistyötä, vaan mieluummin tekee porvareiden kanssa yhteistyötä. Ja mä myös paheksun tuollaista nimitystä kuin keskustapuolue tai Suomen keskusta. Siinä aliarvioidaan äänestäjiä. Se on yksi oikeista puolueista siis, ettei se mun mielestä ole mikään oikea keskustapuolue. Jörg Pokka. Minä mietin tuossa... Pääsee kovaa ennen päältä. Joo. Minä olen mietitty, että tuossa paneeli antoi tällainen poliittista sisältöä ja ikään kuin joskus on aina tullut, että olisiko aika palauttaa politiikka politiikkaa. Nyt sitä tuli ja Arja aloitti hyvin myöskin tuon yhteiskunnallisuuden idean. Mutta kaiken kaikkiaan tässä jää hiukan nyt tämä poliittinen terminologia häipyy jonkinlaisen kumman hämärään sen vuoksi, että nämä termit ovat vaihtuneet erilaisen poliittisten ja ideologisten intohimojen johdosta. Alun perin tämä vasemmisto-oikeisto keskusta tai oikeammin suo termi löytyy Ranskan suuren vallankumouksen kansalliskonventin kokoonpanosta ja istumajärjestyksestä. Ei se sen kummaa ole. Sattui vain, että puheenjohtajasta vasemmalla istui ne radikaalisemmat ja sitten se aatelisto ja vanhaalliset oli oikeistossa ja keskustaan ja sinne suohon jäi sitten nämä jotkut muut. Meillä tähän samaan palattiin sitten 1906 eduskuntavaalien aikana tai eduskuntauudistuksen yhteydessä, jolloin nämä vanhat sääty nimitykset, aatelisto, papisto, porvaristo ja talonpoikaista ja historiaa. Mutta silloin meni myöskin tavallaan vähän historian tämä yhteiskunnallinen asemaan perustuva jako. Sitä jonkun verran harrastettiin vielä ainakin työväenliikkeen piirissä, porvaristo, työväestö ja talonpojat. Mutta sitten varsinkin tässä sodan jälkeen, niin meillä sekä sosiaalidemokraatit että kansanidemokraatit nimitettiin sosialistisiksi puolueiksi. Mutta kun maalaisliitto ei halunnut porvarinimitystä, niin ei voinutkaan vaalituloksia jakaa porvarit ja sosialistit, vaan piti olla sosialistiset ja ei-sosialistiset puolueet. Ja näin sitten vähitellen taas jäi tämä sosialismisanakin pois, ja tavallaan työväenliike vasemmisto on ikään kuin etääntynyt tästä ideologisesta pohjastaan. Tullut sitten erilaisia kansainvälisestikin näitä värivallankumouksia, on vihreitä, on oranssia, on neuvotta vallankumousta, sosiaalisia vallankumouksia ei enää ole, kommunistisia valtioita ei asiallisesti ole, eli sitten tätä kuriositeettia Pohjois-Koreaa sellaiseksi vielä pidetä, mutta kaikki muuta ovat jo muuttaneet aikaa sitten. Näin ollen minä kaipaisin kyllä
palauttaa tämän paitsi politiikan myöskin ideologian, koska ilman ideologiaa ei ole selkeää päätä. Ranskan vallankumouksella on yksinkertaisesti vapaus, veljeys, tasa-arvo. Se on ideologinen kannanotto. Siihen myöhemmin tuli sitten tämä sosialismi yhteiskunnallisena tavoitteena. Nyt ei kukaan oikein kehtaa puhua jostain syystä sosialismista, ja se on tietysti tuo neuvostokommunismin syytä, että hyvä idea hukattiin uusien herrojen työelämään. Tai hyvä sana pilattiin. Leena, niin puhuu. Mä kysyn teiltä kaikilta, vaikka aika paljon olen teitä seurannut vuosikausia, mutta erityisesti myöskin Arvilta. Sä olit Työväen Akatemian loistava opettaja, pitkän uran teit siellä. Itse sain olla 2 vuotta siellä. Muutkin opettajat olivat hyviä. Filosofia löysin Voimaa-opistolta Pertti Hynnyseltä. Ja olin silloin tällainen jo keski-ikäistä lähestyvä naisihminen. Niin missä tällä hetkellä olisi se paikka, missä me, tai vielä me vanhatkin, niin voisimme opiskella näitä Marxin näitä termejä ja määritelmiä, koska meillä olisi, mä oletan ja olen ollut havaitsevina näin, että myös vanhoilla ihmisillä olisi tarve kokoontua yhteen niin vapaisiin tiloihin, missä voisimme niin kuin pohtia näitä ja luoda sitä kumuloituvaa tietoisuutta tästä kapitalismista ja niitä määritelmiä, joilla me voitaisiin, mitä äskeinen se edellinen paneeli tuossa tavoitteli. Koska se on nimenomaan se ainoa muoto on se, että on jossain paikka. Onko se tällä hetkellä Työväen Akatemiassa, onko sinne laadittu sellaisia ohjelmia, jossa ei edes tarjottaisi sellaista mahdollista. Onko se Voimaa-opistolla, jossa nykyään opetellaan tätä mediaa ja tällaista. Silloin siellä todellakin puhuttiin Marxista ja Marxin näistä termeistä. Ja niin kuin Tainola sanoi, että nyt me elämme tässä kapitalismissa ja me tarvitsemme niitä määritelmiä, jotta me voidaan analysoida itse keskenämme. Tätä mä kysyn. Missä on se tahto ja voima vasemmistolla järjestää näitä tilaisuuksia? Muutakin kuin vaan me talkootyöläiset täällä Työväen Kirjaston ystävät. Tämä on sellainen tilaisuus. Me ollaan tavoitettu ja tahdottu tätä. Me ollaan 2 kertaa nyt onnistuttu. Meitä on ollut todella paljon. Viime kerralla melkein 1000. Tänään en vielä tiedä minkä verran. Mutta olen todella ylpeä ja onnistunut. Olen onnellinen siitä. Joo, mä vastaan tuohon Leenan kysymykseen, koska siinä on hyvin helppo vastata. Tässä on 3 pyydettyä puheenvuoroa. Minkä takia pitäisi mennä ikään kuin kauemmaksi opiskelemaan jotakin siis Kauniaisiin tai Ylöjärvelle tai Vanajan linnaan tai minne hitto on hyvänsä tullaan tänne. Tämähän on keskellä Helsinkiä tänne. Jokainen pääsee helposti opintokerhojärjestelmään olemassa. Se voidaan toteuttaa TSL tai KSL tai minkä hyvänsä opintokeskuksen kautta. Ei tämä vaadi kuin jonkun ihmisen, joka ottaa aloitteen käsiinsä ja sanoo, että se on tässä, aloitetaan. Tässä on puheenvuoro. Ihmetellyt sitä, että vasemmisto ei saa aikaa mitään tämmöistä yhteistoimintaa, joka saisi ihmiset mukaan. Mä olen itse vihreä. Mä toivoisin tätä punavihreitä kuplaa nousevaksi. Tämä opintopiirijuttu olisi taas musta sellainen, johon pitäisi saada mukaan niin kuin ilman puolueleimoja. Kaikki ihmiset, jotka haluavat toimia kestävän tulevaisuuden puolesta, johon kuuluu siis tämän planeetan ekosysteemistä huolehtiminen ja ihmisten sosiaalinen ja sivistyksellinen oikeudenmukainen kohtelu, jonka edellytys on se, että myös taloudelliset voimavarat käytetään niitä kaikille riittävästi. Ja silloin mennään tämän pelottavan sosialismin
kommunismin puolelle. Mä olin varjokirjimässä tuolla rauhanasemalla Pasilassa ja siellä oli Katja Ketty, joka puhui siitä, kuinka kommunismista on tullut sellainen kirosana. Mun piti käyttää puheenvuoroa ja kertoa, että kommunismi oli kirosana 1956-luvun taiteessa, jossa on muistin ulottu. Ja tässä edellisessä keskustelussa, mihin jo viitattiin, missä puhuttiin Marxista, niin siinä kun nyt on tämmöiset tutkijat, jotka eivät itse ole mitään marxilaisia tai välttämättä asemoitin vasemmistolaisiksi, he pystyvät vasta nyt käsittelemään Karl Marxia tavallisena tiedemiehenä, jolla on omia teorioita ja ottaa asiat asiana. Niin jotenkin vasemmisto jäänyt katveeseen siinä tai vihervasemmisto, että kun sieltä tulee täältä meitä kannanottoja, niin heti lyödään leimää, ne on niitä viherpipertejä, ne on niitä sosialisteja. Sitä ei tarvitse enää kuunnella sitä asiasisältöä. Tehdäänkö sitä ole muuttumaan, että puhuttaisiin asioista? Mitä mieltä olette, miten se onnistuisi? Ei kai. Siinä suurta vaivaa tarvitse nähdä, että se onnistuisi. Sulla on puheenvuoro. Mä oon Heppi Tolonen, puheenjohtaja pystyisi alussa tämmöisiä elämänkokemuksia. Niin. Ja muistan ensimmäisen vaan vasemmistolaisesta kodista lähtöisin. Mutta nyt on ollut tämmöinen rivikannattaja tässä semmoisia eläkkeellä, ja tässä nyt vähän enemmästi katsoin, mitä tää touhu on. Ensimmäiset kokemukset oli tuolla työpäivän urheilun puolella, mikä oli tavattoman poliittista siihen aikaan. Siellähän katsottiin ihan, että se on nuorisokasvatusta tiettyyn aatesuuntaan. Ensimmäiset kosketukset tähän varsinaiseen vasemmistoliittoon, vasemmistolaisuuteen oli Esko Seppäsen taloustieteen kurssit tuolla kulttuuritalolla. Oli niin vaikuttavia nuorempoja, että oli totta. Jotakin semmoista tarvittaisiin ihan nyt uudelleen. Henkka kaipasi tämmöistä historiatietämystä. Sitä historiaa pitää ymmärtää. Sitä pitää niin kuin ymmärtää, mistä ollaan tultu ja mihin ollaan menossa ja mitä varten. Ei ole niin kuin sattumaa, että Alexander Stubb vaatii historiaa koulusta poistettavaa. Valtakorkeakoulussa historia on tämmöinen sivulainen, mitä pitää luoda. Mutta on siellä huomannut, että joita siitä ei niitä tule mitään. Niistä tulee yksinkertaisempia ihmisiä niistä ekonomista, näitä historiaa. Sitten kun on tämmöinen vanhempi mies, niin voi puhua levottomia, että päätti ihan liian yksinkertaisempaa. Niin kuin Ari Harjelinnossa vaan mainitsi, silloin oltiin vasemmistolaisia tai ei-vasemmistolaisia. Keskusta on tämmöinen termi, se on puolueen nimi, se on erisnimi, ei se ole mitään aatesuuntaus. Ja puheenjohtajan provosoinnista huolimatta kukaan alustajista ei kahdella verosilla käyttänyt sanan keskusta yhtään kertaa. Eli semmoista niin aatesuuntana ei todella ole olemassa. Tulin keskustelemaan viime vuoden jälkeen tuolla alkiolaisia väistämään, se on eri asia. Alkiolaisuus ei ole sanan aatesuunta. Mutta vasemmissa on pitäisi niin näitä keskusteluja sillä tavalla kartata ja että termit ottaa käyttöön, että olisi johtunut sellainen oikeudenmukaisuuskeino. Jonkun mielestä oikeudenmukaisuus tarkoittaa ihan oikeasti oikeutta yksityisomistamiseen. Siitä on oppikirja sivukaupalla kirjoitettu, että se on yksityisomistamista se oikeudenmukaisuus ja kaikkea muuta. Mutta se pitäisi katsoa, mitä nämä termit on vasemmiston kannalta, vasemmistolaisesti. Määrittely olisi raskas sana, joka kuulostaa prosessista tai patulohjelta, mutta jotenkin pitää niin avata ihmisille, Veronika sanoi, että mitä tämä on suomeksi tämä asia. Tämä on ihan mahdollinen tilanne, kun se myös ennen vaaleja vaalikeskustelussa kilpailtiin siitä, että kuka leikkaa eniten. Mitä puolue leikkaa eniten? Ja nyt olisi puolue, että pääsi leikkaamaan, niin se joka on kiva ihmisten mielestä. Eihän sitä ymmärretty, mistä keskustellaan. Onko pakko pystyy avaamaan, mistä on kysymys, mitä se asia on suomeksi. Tietysti omien ihmisten kouluttaminen on ensisijainen. Että on vielä sellaisen hyvän asian, josta voisi puhua kauan, mutta vertaan tämä keskustelua, mitä mä oon tässä vasemmiston. Mä oon käynyt eri puolueen, mä oon myös julkiluottuneen kokoomuksen keskustelujen mukaan. Se on ihan ennen käytiin julkisesti naapurin tontilla. Se oli ihan julkista touhua, mentiin naapurin poliittisen puolueen kokouksiin ja oltiin joko vaihtaa ja äänetin, mutta kaikki tiesivät, että siellä käytiin ja kaikki kävi kaikkien kokouksissa. Se on erittäin kasvattavaa. No. Ja mutta nämä keskustelut, mitä täällä käydään, niin
joku viittasi, että tällainen jossakin kokoonnutaan keskustelemaan, joku alustaa jotakin, sitten keskustellaan jotakin, sitten ei ole minkäänlaista yhteenvetoa, että semmoista tulee koskaan yhtään. Mistä on asia, katsoittiin kaukoa ikään kuin joku puoluevaltuus, ja sitten jossakin, että käsitteletään, käsitellään. Että semmoisia opintokeskusteluja ja muita, semmoisia avoimia keskusteluja kanssa, missä saisiko kaksi tuntia puhua, mitä mieleen tulee, ilman kukaan sanoa, että puhutaan mitään, sitä ei ole väärästä aiheesta kysymys. Eli tämmöistä jonkunlaista varmaan kansalaistoimintaa, niin kuin Henkka sanoi, että perustaa foorumi, missä puhutaan, aletaan puhumaan. Se pitäisi nyt vähän saada aikaiseksi. Mutta tähän nyt tämmöisiä on monta aikaa. Hyvä. Tuohonkin on vastaus. Nyt on kolme puheenvuoroa vielä pyydetty. Mä en anna enempiä. Tässä. Mä olen se sama ihminen, joka ytteli siitä lehtiasiasta, mutta nyt on vähän eri asia. Ja sanoisin, että et olisi koskaan täällä, enkä olisi kiinnostunut, ellei olisi ollut niitä opintokertoja silloin, et ihan 100 vuotta, vaan täältä seuraavan kerran 80. Ja aivot on pysynyt melko vireänä, kun mä oon pystynyt ajattelemaan yhteiskuntaan hyvin aktiivisesti. Ja mä en esimerkiksi tykkää eläkeläistoiminnasta, koska siellä ei saa puhua yhteiskunnallisesti. Mä Outikojalla oli mukana, ennen joskus kävi juttelemassa konsulaan eläkeläisessä, joka on vasemmistolainen minun käsittääkseni. Ja siellä ei puhuta koskaan yhteiskunnallisista asioista. Minä sanon Outille näin, että on ainoastaan yksi ihminen tässä yhteiskunnallisessa jaostossa, ja se olen minä. Minä tuon terveisiä aina minun mistäkin tilaisuudesta, jotka olisivat tarpeen tietää niiden. Siihen kuului yli 300 ihmistä siihen yhdistykseen. Ja noin 100 ihmistä joka viikko tellään pieneen huoneeseen. Mutta nytkin siellä on testamentti aihe. No se on tietysti hyvä. Mutta minä tykkään siitä, että ihmisten pitäisi, ja lehtiasia on pitänyt hyvin tärkeänä, että ihmiset tutkisivat kirjastosta vaikka Kansan uutisten viikkolehtiä, koska siellä on hyviä kolumneja ja kaikkea tämmöistä. No, en tiedä miten ne on ottanut tulta, mutta aika heikosti. Ja se, että minä olen soittanut tuon vasemmistoliittoon, että teidän täytyy huolehtia, että kasvatamme nuorisoa siellä maallakin. Mä olen kasvanut Savonlinnan seudulla ja meitä oli, se oli Suomen, se oli pieni kunta ja se oli Suomen, siis itäisen Suomen vasemmistolaisen kunta. No nyt siellä ei ole, kun joku eläkeläinen kokoontuu ja sitten on taas keskustalaiset eläkeläiset on hyvin vahvasti. Ja opintopiireillä, tai se, siis kutsutaanko niiden tavalla keskustelupiireillä, niillä on hirveän suuri merkitys, äärettömän suuri, semmoinen kasvattava. Mutta onko kokoomus löytänyt? Ne kasvattaa partiolaisia. Kauhean paljon tuetaan partioita, niistä tulee uusia semmoisia johtajia, koska niistä ne on vähän sotilaallisia. Jo hyvin nuoresta lähtien. Että mä kannattaisin sitä asiaa, että meidän vanhoillekin olisi tilaisuus nyt on esimerkiksi minulla on kuollut moni semmoinen vasemmistolainen ystävä, jonka kanssa voin vaikka soittaa sille, kun suututtaa oikein kauheasti joku siinä pidän kommentti tai kenen tahansa. Ja aikoinaan suututti Paavo Lipposen kommentti, kun hän aina sanoi, että vanhukset on ongelma. Minä soitin sinne eduskuntaan, minä soitan hyvin helposti jollekin tämmöiselle päätteelle. Minä soitin eduskuntaan sen Paavo Lipposen sihteerimästä. Nyt on lopetettava Paavon. Paavo ei saa sanoa, että me olemme vanhukset ongelmia. Joo. Että se on lopetettava tuossa telkkarissa aina. Se loukkaa meitä vanhempia ihmisiä. Ja eipäs kuulu enää. Paavo ei viitsinyt haukkua tai sanoa sitä asiaa. Ja on otettava huomioon poliitikkojenkin, kun käyttää kieltä, että mikä on se kieli, millä puhuttelee ihmisiä. Se on hyvin tärkeä asia. Ja se, että ei pidä hallentaa, eikä jos en liikaa kohottaakaan, mutta kuitenkin se ihmisarvo sillä tavalla säilyy parhaiten. Että tämmöisiä, mutta se, että
me vanhemmat ihmiset voisimme kokoilla sanomaan tämä hyvä ja paha asia. Siis, mm. Sitä ei ole huomioitu oikeastaan. Joku saunapaari on olemassa tuolla missiin jossakin. Mutta esimerkiksi, mä kerron sen verran. Kello on viittä vaille. Joo, Kontulaan minä olen yrittänyt saada, että sinne saataisiin joku kulttuuripaikka, mihin voitaisiin kokoontua. Mutta ei kuulemma uusia seiniä tehdä. No ei siellä vanhoja seiniä kanssa. Koko kirkko ja koulut ja kirjasto. Ja niillä ei ole mitään mahdollisuutta tai eikä velvollisuutta antaa kokoontumispaikkaa. No niin. Kirjastoilla yleensä on tila. Kaksi puheenvuoroa vielä sulla ja sitten sinne. Mulla ei olisi puheenvuoroa, vaan pyyntö. Voitko mä viimeiseksi esittää? Voit. Joo, mä olen Eino Mikäinen ja yritän puhua lyhyesti. Tuossa on jo edellisissä jonkin verran viitattukin juuri tähän, mitä ajattelin erityisesti nostaa esille. Ja se on tämä, kuinka hyvässä hengessä hallituksessa riitettiin. Ja sitten kuinka televisio menee vipuun siinä, että toimittajat kohtaavat nyt sellaisen asian kanssa, josta mun oli pakelle tulkinta. Meillä on sellaista ihmeellistä mössöä nyt ja viimeksi eilen hämmästelin, kun näin televisiosta, kuinka hyvässä hengessä hallituksessa riitettiin. Ja sitten kuinka televisio menee vipuun siinä, että toimittajat kohtaavat nyt sellaisen asian kanssa, josta mun oli pakko aamulla suutuspäissäni kirjoittaa Facebookin, että ei täällä ollut mitään hallituskriisiä, koska sehän edellyttäisi esimerkiksi, että vanha hallitus olisi eronnut ja uutta ei saada aikaan, silloin ollaan kriisissä. Siitähän ei ollut kysymys. Se oli normaali eturistiriitojen, normaali ja ehkä tiukempi kamppailu sitten, kenen näkökulma ja kenen edut voittavat. Ja tällä mä tulen siihen, joka on mun mieliteemani, kun nyt sattumaisin itsekin viljelleen kieltä. Sitten tämä kieli on pirun ovella meijäri. Ja tällä hetkellä tämän kielimaailman ja sitä kautta mielimaailman on ottaneet oikeistolaiset ja porvarilliset ja ajattelevat, jotka puhuvat mielellään epäpoliittisesti. Mä haluaisin, että alettaisiin enemmän eritellä esimerkiksi, milloin on kysymys puoluepolitiikasta, milloin on kysymys yleensä poliittisista valinnoista. Eli joka helvetin kerta, kun astumme kauppaan tai ohitamme jonkun kauppaan. Ja mä haluaisin, että ihmiset alkaisivat kiinnostua todella kuuntelemaan, mitä joku Aleksanderissa, kun astumme kauppaan tai ohitamme jonkun kauppaan. Ja mä haluaisin, että ihmiset alkaisivat kiinnostua todella kuuntelemaan, mitä joku Aleksander Stubb sanoo. Siis puhutaan nyt vähän jopa tällaista diskurssianalyysiä, tutkitaan aika paljon yliopistoissa uutta retoriikkaa. Mitä niiden löysien sanojen takana, sen hyvähenkisen neuvottelun takana oikein halutaan? Ja sitten haluaisin vielä lyhyesti niin kuin konkretisoida vaan tätä, että kun meillä on nyt tällaiseksi uudeksi uskonnoksi nostettu niin sanottu talous. Ja emme me puhu silloin taloudesta, vaan me puhumme talouden eräästä osa-alueesta, finanssitaloudesta, finanssikeinottelusta, osakesijoittajien talouden intressistä. Niin näitä meidän pitäisi opistella käyttämään niin kuin, ja viiltää auki se keskustelu myöskin vastapuolen kanssa. Jotain tämän tyyppistä ja siihen on hyviä paikkoja opintokerros, mutta sitten vaikka olenkin seuraavaksi käyttämässä 71 vuotta, niin olisin sitä mieltä, että Facebookissa kannattaa myöskin aukoa päätään. Mieluummin muusta kuin henkilökohtaisesta lastenlapsen juttuista tämä vastaan. Olen puhunut. Hyvä. Okay. Viimeinen puheenvuoro sinne. Mä oon Elia Vohdemäki ja mä oon ihan tavallinen opettaja. Mun jäi askarruttaan tässä keskustelussa aikaisemmin esitetty sellainen, että vasemmisto oli kovasti liikkeellä, tai ihmiset olivat kovasti liikkeellä keväällä ja sitten olivat liikkeellä syksyllä, oli mielenosoitusta ja muuta. Ja sitten menetettiin tilaisuus. Niin mitä täällä tarkoitetaan? Mitä olisi pitänyt tehdä? Mikä olisi ollut sellainen konkreettinen teko, että ei olisi menetetty tilaisuutta? Oliko se jollain jotain ajatuksia siitä? Kiitos. Sulla oli kysymys. Pyyntö. Ole hyvä, pyydä. Nimi on Lasse Nevalainen ja posti- ja logistiikka-alan unionin aktiiveja. Pääluottamus mielellä viimeiset vuodet nyt jäi syytingille, että en ole enää työpaikalla. Niin kuin tiedätte, mikä tilanne, se on äärimmäisen kova hyökkäys työnantajan ja valtiovallan taholta meitä kohtaan. Meillä on erilaisia taistelumuotoja, niin kuin losmarisseja,
myöskin totaalinen lakko tulossa. Sitten myöskin meillä on menossa tämmöinen kirjekampanja tai korttikampanja. Mä toivon, että viette kaikki ammattiosastoille, ystäville ja tuttaville, että pommittaisitte postin johtoa ja myöskin valtioneuvostoa, pääministeriä, joka on jolla on tämä vastuu tästä postin ohjauksesta, siitä, että ne, mulla on esimerkkinä, nyt tämä ei tietenkään tarvitse olla kaikilla sama teksti, mutta mulla on tämmöinen teksti, kun postilaisille kunnon työehdot ja turvattu tulevaisuus. Postin johto ja valtakunnan hallitus vaihdettava postipalvelujen turvaamiseksi. Esimerkiksi tämän sisältöiksi. Ja ne näkyy siellä porukalle, ne näkyy johdolle ja mahdollisimman laaja tukea toivotaan. Kiitos. Pyyntöönsi on vastattu. Hyvä. Nyt tässä tarvittaisi kun yksi ihminen, vaikkapa Reijo, joka kerää täällä 12 ihmisen nimet ja osoitteet ja pistää pystyyn opintokerhon, joka kokoontuu vaikka tässä tilassa tai jossain muussa tilassa riittävän helposti saavutettavissa olevassa paikassa, joku mainitsi kulttuuritalon. Kyllä näitä tiloja löytyy, täytyy ehkä hiukan nähdä vaivaa sen kanssa, mutta uskoisinpa, että jos vaikka tänne tultaisiin, niin mahtaisiko tämä JHL kehdata tästä mitään vuokraa pyytää, kunhan ei omat tilaisuudet satu päälle. Ja ottakaa tuolta ydinlehteä. Ottakaa ydinlehteä. Ja sitten semmoinen asia, sanon niin kuin omasta puolestani, meitä on nyt ainakin kolme täällä pöydän takana, jotka on jossakin vaiheessa olleet aktiivisia tämmöisessä ei poliittispuolueellisessa, mutta poliittisessa järjestössä, kun Vapaus valita toisin. Tämä vapa, aha, löytyi neljäs, koska minä olen se kolmas. Arja ja Yri on mukana. Ja minäkin. Jaaha, Veronika, säkin. Joo, mä olen seurannut, mutta ne on niin tuota, tässähän on toimintasuunnitelmaan yksi lavennus, VVT-poppolle. Kiitos panelisteille, kiitos yleisölle. Tämä oli hyvin hyvä keskustelu ja johti juuri siihen, mitä minä ajattelinkin, että meidän pitää ottaa asia ja aloite omiin käsiin ja alkaa puhua politiikasta rehellisesti. Olisi Kaiho pyyntö vielä, koska täältä tuli pari kysymystä, jos ihan saisi nopeasti. Kaikki on jo lähdössä. Näin on joo, 7 loppuu. Okei, yes. Mutta kiitos tosi paljon tästä näin. Jo kiitoksia järjestöjen puolesta kaikille ja ensi vuonna 4.–5. marraskuuta ensi vuonna on taas Stadin 3. työväenkirjauspäivä. Tervetuloa ja hyvää kotimatkaa. Nähdään silloin. Kiitos.